Terve, minä olen Toni Torppa ja tänään minulla on haastattelussa Juha Ahvio, joka on kirjoittanut tämmöisen uunituoreen kirjan kuin Koronavirus, globalismi ja pedon merkki. Juha, miksi halusit kirjoittaa tämmöisen kirjan? No tämähän on nyt sitten meistä riippumattomista syistä ollut tämä koronavirus semmoinen aika keskeinen teema tässä viime viikkoina ja kuukausina. Ja sitten on myöskin erilaista niin kuin arviota ja ihmettelyä, että mistä on kysymys, mikä tämä on, mitä se vaikuttaa, mistä tullaan, mihin mennään. Ja se oli se perusmotiivi tavallaan nyt sitten vähän niin kuin tarjota tämmöinen oma ns. Mun tulkintani tästä asiasta, eli miten mä näen tämän ison kuvion ja sitten tavallaan myöskin kytkeä vähän sitten tämmöisiin teologisiin teemoihin tätä tematiikkaa ja vähän valottaa sitä näitä laajempia taustoja. Eli se, voit sanoa tiiviisti, niin ajatus on siinä se, että semmoinen iso kuva tästä tematiikasta, eli tämä koronavirusteema yleisesti ottaen, ja sitten tämä globaalismi tietysti on siinä semmoinen, voisiko sanoa semmoinen niin kuin kehyksiä luova niin kuin teema, ja sitten alakohtana toi pedonmerkki, eli toisin sanoen, miten se liittyy tämmöiseen, niin kuin mun kannaltani katsottuna, niin klassisen kristillisen eskatologian ja tämmöisiin. Ja sen takia mä nostin senkin ulottuvuuden esille, koska nyt näitäkin asioita on kristillisissä piireissä niin kuin sovelletusti nostettu esille, että liittyykö tämä pedonmerkki nyt tähän koronaan, millä tavalla liittyy, jos liittyy ja niin edelleen. Niin mä halusin myös sitä niin kuin valottaa tämmöisen klassisen kristillisen eskatologian valossa, eli sillä tavalla niin kuin teologisesti. Tämä on ehkä se johtomotiivi, mutta jos voi sanoa, että kirja on ajankohtakirja, niin se varmaan nyt sit sitä on. Kyllä. Lähdetään liikenteeseen tuosta globaalismista, että voisitko selittää, että mitä tarkoitetaan tällä globaalismilla? Joo, no mulla on tuossa tietysti kirjassa vähän lähti siihen niin kuin enemmän ja taustautusta. Mä olen aikaisemmissakin kirjoissa sitä vähän laveammin selittänyt, mutta siis kysymys on ajatuksesta, jossa halutaan niin kuin nähdä, että ihmiskunnalla olisi parempi semmoinen niin kuin keskitetty maailmanlaaja hallintotapa, jolla oletettavasti voidaan sitten voittaa monia semmoisia ongelmia, joita nähdään olevan ja joihin katsotaan, että paikalliset resurssit, kansallisvaltioresurssit eivät yksinään riitä. Se ei ole mitään niin kuin eilen keksittyä ajatusta, tämä niin sanottu globaalismi. Erilaisia termejä voidaan käyttää. Tämä on ehkä nyt vakiintunut. Eli se on tämmöinen maapalloisuusismi. Siis sitähän se tarkoittaa se globaalismi, että se ei ole sen niin kuin erikoisempi ajatus. Mutta varsinkin toisen maailmansodan jälkeen tämä kansainvälinen järjestys, jota myöskin on puhuttu sääntöpohjaisena, tämmöisenä liberaalina demokraattisena järjestelmänä, siinä on eri nimikkeitä, niin ne on niin kuin nojaneet siihen ajatukseen, että täytyy yhdistää maailmaa, on yhteisiä intressejä enemmän kuin erilaisia intressejä. Ja sitten siinä on myöskin ollut vahvasti tämä tämmöinen niin kuin rauhan rakentamisen ajatus ja päästään sodista irti. Ja siihen on katsottu olevan niin kuin hyödyksi tämmöinen keskitetty yhteinen hallintotapa. Eli tämä on tavallaan pyrkimistä tietynlaisen tämmöisen maailmanhallituksen rakentamiseen. Ja tässäkin täytyy nyt korostaa sitä, että kun puhutaan maailmanhallituksesta, niin tämäkään ei ole mikään salaperäinen käsite, vaan ihan tämmöinen tietynlainen niin kuin valtio-opillinen ajatustapa, että tämmöinen keskitetty ylikansallinen hallinto on parempi kuin hajautettu paikallinen kansallinen hallinto. Siinä on tämä ajatus. Ja jos me ajatellaan nyt 1900-luvun historiaa, niin ennen toista maailmansotaakin ajatus kansainliitosta oli jo tämmöinen aihio, jossa pyrittiin rakentamaan. Tosin se oli nyt sitten niin kuin jossakin määrin Eurooppa-keskeinen, mutta se oli jo eräänlainen tämmöinen aihio. Ensimmäisen maailmansodan jälkeen rakennetaan tällainen rauhaa rakentava ylikansallinen päätöskoneisto. No, sillä ei ollut hirveästi valtaa eikä voimaa. Se hajosi sitten toisen maailmansodan kuvioihin, mutta sitten toisen maailmansodan jälkeen perustettiin YK. Neuvostoliiton ja Yhdysvaltain yhteisellä niin kuin tämmöisellä agendalla. Ja yhdistyneet kansakunnat, niin kuin nimikin sanoi, niin ajatus on se, että yhdistetään kansakunnat. Ja YKkin on ollut tämmöinen tietynlainen maailmanhallituksen aihio. Vaikka sitten tietysti nähdään, miten vuosikymmenen aikana YK on pystynyt tai ei ole pystynyt tavoitteita ajamaan. Mutta se ajatus on niin kuin siinä. Ja nyt tavallaan sitten niin näiden lisäksi on sitten vielä ollut semmoisia toimijoita, jotka ovat itse niin kuin visioineet. Niin kuin kirjassa viittaan tähän trilateraalisen komission, joka on hyvin vahva tämmöinen Pohjois-Amerikan, Euroopan ja Aasian eliitin keskeinen tämmöinen aivoriihi, jossa on niin kuin pohdittu tätä maailmaa tämmöisen niin kuin kolmikantaisuuden valossa, että rakennetaan tämmöinen kokonaisuus, koordinoidaan taloudellisesti, poliittisesti, sotilaallisestikin yhteen ja pyritään sitä kautta niin kuin voittamaan vastakohtaisuuksia. Sitten siinä on myöskin hyvin vahva tämmöinen niin kuin teknokraattinen ulottuvuus, että teknologia
tiede, tämän tyyppiset asiat, niin niillä voidaan ikään kuin sitten ihmiskunta nostaa semmoiselle tasolle, missä se ei ole niin kuin aikaisemmin ollut, ja sitä kautta taas voidaan ongelmia ratkoa. Eli tässä on taustalla tämä ajatus, että voidaan jonkinlaista edistystä ajaa. Jos mennään ihan juuriin, niin siinä on myöskin sitä, jo filosofi Platon aikoinaan kaavaili niin kuin valtiofilosofiassa on semmoista, että tämmöisten filosofi kuninkaitten johtama hallitus olisi hyvä. Siinä oli, se oli vahvasti niin kuin hierarkkinen ja tämmöinen. Hän ei nyt suoraan puhunut mistään maailmanhallituksesta sinänsä, mutta se ajatus siitä, että tämmöinen teknokraattinen eliitti on pätevä johtamaan asioita. Siinä on myöskin se ajatus, että me tavalliset ihmiset ei oikein ehkä tajuta näistä riittävästi. Ja silloin se kannattaa päätös antaa niille, jotka oikeasti ymmärtävät asioista ja antaa riittävä valta ja voima heille. Tässä on sama ajatus kuin Euroopan unionissa, niin siinähän on myös tämä, että keskitetään Euroopan tasolla valta ylikansalliselle toimijalle, jolla on riittävät toimintavaltuudet ja riittävä voima toimia. Ja se sitten saa aikaan jotakin, oletettavasti jotain hyvää. Ja tämä on globalismi. Esimerkiksi Yhdysvaltain politiikassa on selvästi ollut kaksijakoisuutta. Että siellä on ollut siis, tietysti Amerikan syntyvaiheesta alkanut, varsinkin toisen maailmansodan jälkeenkin, niin tämmöinen patriottinen linja, joka on oikeastaan vähän sama kuin tämä Trumpin America First-linja, jossa katsotaan, että Yhdysvaltain politiikan, Yhdysvaltain presidentin pitää asettaa Yhdysvaltain perustuslaki ja sen etu, amerikkalaisten etu niin kuin ensisijalle, mutta sitten on nämä internationalistit, eli globaalistit, jotka katsoo, että Yhdysvaltojenkin rooli ja tehtävä ja kutsumus on olla osa tätä maailmaa, ja tavallaan Yhdysvaltain voimavarat ja resurssit kuuluvat kaikille. Ja siihen liittyy tämä avointen rajojen ajatus. Ja sitten katsotaan, että tämä Trumpin linja on erittäin paheksuttava, kun se ikään kuin kiistää sen, että muullakin maailmalla niin kuin ei ole sanavaltaa, niin kuin Amerikan asioihin, kun nämä internationalisti katsoo, että Amerikan pitää olla tämä johtaja. Ja se tarkoittaa myöskin sitä, että kun nyt on puhuttu Trumpin aikana siitä, että Yhdysvallat ei johda, niin se tarkoittaa sitä, että Yhdysvallat ei nyt aja tätä ylikansallista, globalistista, internationalistista järjestöstä, joka ikään kuin on se hyvä järjestelmä. Joo. Nythän kuulee sitten monesti semmoisia väittiä, että jos esitetään tämmöinen ajatus, että globalistit tavoittelee uutta maailmanjärjestystä. Mutta nythän oli mielenkiintoista, tässä sun kirjassa sä tuot esille sen, että esimerkiksi 26.3. tänä vuonna niin tämmöistä vasemmistoliberaalissa The Guardian-lehdessä niin oli uutisartikkeli, missä Britannian entinen pääministeri Gordon Brown, niin se oli se uutisartikkeli otsikoitu tällä, että Gordon Brown calls for global government to tackle coronavirus. Joo. Voisitko siitä kertoa? Joo, siis hän kuuluu tähän globalistiseen eliittiin niin kuin moni muukin, niin hän sanoo suoraan nyt siinä, että kun on koronavirus, sen aiheuttama kriisitilanne, ja nimenomaan nyt tällä terveyskärjellä myöskin tässä nyt mennään, niin tästä ei päästä niin kuin irti, koska virus on mennyt sitten yli kansallisten rajojen, me ei päästä yli tästä, jollei tietylle tehokkaalle komitealle, joka on yhtä kuin tämä maailmanhallitus käytännössä, niin sillä annetaan valta ja voima nyt diilata tämä homma. Ja hänhän sanoo muuten suoraan siinä, että ensimmäisiä toimenpiteitä, joka tämmöisen pitäisi suorittaa, on sitten tämmöisten maailmanlaajuisten rokotuskampanjoiden toimeenpano, mikä nyt tietysti on sit tavallaan ymmärrettävää, jos nyt sitten on tämmöinen tautiepidemia ja rokotusta tarvitaan, niin siinä on tietty niin kuin logiikka, eli tämäkään ei ole mitenkään salaperäistä. Siis se on niin kuin näissä nyt tavallaan outoa tässä julkisessa keskustelussa, että kaikkihan tämmöinen leimataan salaliittoteoretisoinnin alle, mutta nyt kannattaa hiukan miettiä siis, tässä ei ole mitään salaista, ei ole mitään outoa teoretisointia, vaan eräänlainen ihan logiikkakin avain on vaan se, että onko hyvä tämmöinen maailmanhallitus ihan oikeasti? Onko se hyvä, että sä annat tietylle eliitille erittäin ison vallan, koska inhimillinen historiahan osoittaa, että usein tämmöiset, vaikka tarkoitus olisi kuinka hyvä, niin ne kääntyy ihan päinvastaiseksi vastakohdakseen. Ja tämä on niin kuin se, että tässä ei ole siis salaliitto kontra joku ei-salaliitollinen selitysmalli, vaan kaksi ideologiaa katsantoa siitä, että miten olisi asiat hyvin hoitaa. Mutta se, että se on totta, että niin kuin The Guardiankin, niin ihan luetaan vakavasti tämmöistä lehtiä, laatulehti, kaikkea tämmöistä, niin siinä on suoraan siteerattu Gordon Brown, ja hän on halunnut antaa tämmöisen, ei hän näköjään pelkää maailmanhallitustermiä, eikä tätä, samaten se uusi maailmanjärjestys, minkä mainitsit, niin sekin on ihan virallinen termi, että ne, jotka muistaa esimerkiksi 90-luvun alkupuolen maailmanpolitiikkaa, niin George Herbert Walker Bush, eli George W. Bushin isä, joka oli presidenttinä silloin, hän puhui avoimesti The New World Order, Neuvostoliitto on romahtanut ja uusi maailma tulee, nyt täytyy joku järjestys saada ja se on uusi maailman järjestys. Tämäkin on ihan julkinen ja yleinen termi, koska se tarkoittaa juuri sitä, että kun kylmä sota se vastakkainasettelu ikään kuin päättyi, niin,
niin nyt sitten yhteen hiileen ruvetaan puhaltamaan ja kootaan koko maapallon resurssit ja voimavarat yhteen ja näin. Et se tarkoittaa vaan tavallaan niin kuin sitä, mutta jälleen kysymys on siitä, että mitä kaikkea siihen liittyy ja mitä sitten tapahtuu, jos annetaan tämmöiselle voimatekijälle näin iso valta ja resurssit. Ja sitten tullaan taas tietysti siihen, että meidän täytyy ottaa kantaa siihen, mikä olento ihminen loppupeleissä on, koska kaikissa näissä valtio-opillisissa kysymyksissä, on ne sitten kansallisella tasolla tai globaalilla tasolla, niin avainkysymys on se, että mitä me niin kuin ajatellaan tämmöistä olista kuin ihminen, miten sitä voidaan niin kuin hyvin hallita, mikä on hyvää ja mikä huonoa siinä, niin näissä silloin pyöritään. No niin, pysytään vielä tässä globaalistien maailmanhallitustavoitteessa, niin sä viittaat tässä kirjassa paljon tuohon trilateraaliseen komissiosta, jossakin mainittiin. Joo. Niin, eikös David Rockefeller ole ollut sen perustajana? Ja joo, voiko vähän kertoa sitä, että mikä se on ja mitä ne niinkö haluaa ja tavoittelee? Joo, siis siinä on lähinnä tämmöinen niinku teknokraattinen visio. Meillä on muitakin, esimerkiksi Amerikan ulkomaansuhteiden neuvosto CFR, joka on tämmöinen internationalisti yhteenliittymä siellä. Amerikan politologista, poliittista, taloudellista, sotilaallista eliittiä kuuluu siihen. Se on jo vanhempaa perua, 20-luvulla perustettu ajamaan tämmöistä niinku internationalistista katsantoa. Sitten on tämä Bilderberg-ryhmä esimerkiksi, joka on vastaavan eliitin tämmöinen niin kuin eurooppalaiskeskeinen kokoontuminen, jossa myöskin pohditaan näitä isoja kysymyksiä. Mutta sitten tämä trilateraalinen komissio, niin sillä on enemmän tämmöinen niin kuin teknokraattis-futuristinen näkökulma. Ja Rockefellerhan on näitä niin kuin ajanut Amerikassa, tai Rockefellerit, ja heidän rahoillaan on vahvasti ajettu näitä. Ja se liittyy tämmöiseen teknofuturistiseen, myöskin tämmöisen transhumanististyyppiseen tulevaisuuden visioon, jossa on niin kuin katsottu, että siihen suuntaan pitää tätä ohjata. Nämä kaikki tämmöiset erilaiset globalistiset niin kuin sanotaan think tankit, eli aivoriihet, ja myöskin tämmöiset, miten nyt voitaisiin sanoa, nehän on tämmöisiä kokoontumisia, jossa tietynlaisia käskyjakotilanteita, missä eliitti jakaa keskenään infoa, ja sitten kukin menee omaan maahansa ja ikään kuin sen valossa jatkaa paikallisesti asioiden ajamista, niin nämä pyrkii niin kuin sen samaan iso vision kaikki tavallaan, kukin vähän eri tavalla painottuneesti, ne koostuu vähän erilaisista, mutta toisaalta sitten tämä eliitti on kuitenkin niin kuin hyvin semmoista niin kuin keskinäisriippuvaa ja yhteyksissä keskenään, niin tämä on ne iso yhteisblokki vahvasti, mutta Amerikan näkökulmasta niin tämä trilateraalinen komissio, 73 vuonna perustettu, niin se on niin kuin semmoisessa avainasemassa tältä osin näissä. Kuka oli tämä David Rockefeller? No siis hän on tämmöinen bisnesmies, pankkimies, rahamies, siis Rockefellerit on ehkä suurimpia näitä amerikkalaisia rahasukuja, alun perin siis öljybisnesmiehiä. Nyttemmin on Rockefellerit sitten siirtyneet tämmöisen uusiutuvan energian kannattajiksi ja he ovat vihertyneet hyvin vahvasti. Eli tämä vihreä agenda on heillä semmoisena keskeisenä ja se liittyy tähän Amerikan historiaan, esimerkiksi hyvin vahvasti pyrkii niin kuin monopoliasemaan pääsemään Amerikassa. Eli kuristetaan muut öljyyhtiöt tämmöisellä monopolipolitiikalla, jossa myöskin niin kuin, ei ainoastaan niin kuin vapaalla kilpailulla, vaan myöskin niin kuin poliittisen eliitin tuella pyritään tietylle taloustoimijoille saamaan monopoliasema, jolla voidaan niin kuin kilpailijat ikään kuin ajaa ulos. Tämähän ei ole markkinataloutta enää, tämä on sitten semmoista tietynlaista niin kuin valtiososialismia itse asiassa, mutta tämä on Rockefellereiden niin kuin se linja ollut, eli he on tämmöisiä rahaparoneita, jos nyt sanotaan näin, tai tämmöisiä liikemiehiä, rahamiehiä, heillä on todella valta ja voimaa. No näin, ja monelle taholle Amerikassa heidän rahoillaan on ollut niin kuin vaikutusvaltaa. Myöskin sitten nämä isot säätiöt, joita Amerikassa on useita, jotka rahoittaa sitten monia muita juttuja, niin ne rahat tulee esimerkiksi pitkälti just Rockefellereiltä monen tämmöisen säätiön, joka ajaa tämmöisiä vasemmistoliberaaleja hankkeita. Joo, tässä sun kirjassani sivulla 57 on tämmöinen hyvä lainaus, jonka mä nyt tässä luen, että David Rockefellerin vuonna 2002 ilmestynyt Memoirs-elämänkerta. Ja siinä elämänkerrassa Rockefeller toteaa näin, että jotkut jopa uskovat, että me Rockefellerit olemme osallisia johonkin salaiseen hankkeeseen, joka suuntautui Yhdysvaltojen todellista etua vastaan. Näin uskovat luonnehtivat minua ja perhettäni internationalisteiksi ja sellaisiksi, jotka yhdessä toisten eri puolilta maailmaa olevien kanssa juonitellen vehkeilevät saadakseen aikaan yhdistyneen globaalin poliittisen ja taloudellisen rakenteen, yhden maailman, jos niin halutaan sanoa. Jos syytös on tämä, olen syyllinen ja olen ylpeä syyllisyydestäni. Joo. Tämä oli tosi mielenkiintoinen lainaus, vaikka tässä ehkä vähän on tämmöistä niin kuin sarkaisu, mutta kumminkin hyvin todenperäinen lainaus varmasti. Ja tässähän
hän viittaa, että tuommoinen salainen hanke ikään kuin olisi olemassa, jossa niin kuin juonitellen vehkeillä, että saataisiin aikaan niin kuin tämmöinen globaali poliittinen ja taloudellinen rakenne ja yksi Joo. maailma. Joo. Ja hän myötä, että minä olen tähän syyllinen ja ylpeä, koska tämä on sitten tavoite. Joo. Ja hän niin kuin haluaa sillä sarkasmilla tavalla niin kuin osoittaa, että eihän oikeasti tämä ole sen salaisempaa. Että meillä on tämmöinen, me katsomme näin, me oletan, että tämä on hyvää ihmisille, ajetaan hyvää. Niin kuin tietysti useimmat ajaa niin sanotusti hyvää, harva ihan julkeasti niin kuin ihan pahaa haluaa ajaa. Mutta heillä on se käsitys, että tämä on hyväksi. Ja sen takia sitten niin kuin voidaan todeta, että ei me mitään salavehkeilyä harjoiteta, vaan me ajamme tätä. Mutta sitten taas ne, jotka ovat enemmän patriottisella linjalla olleet Yhdysvalloissa, ovat niin huomauttaneet, että tämä on kuitenkin vastoin sitten tavallaan esimerkiksi Amerikan perustuslakia, jos ajatellaan vaikka Amerikan presidenttiä, sen tehtävänä on varilla perustuslakia ja Yhdysvaltojen etua. No tässähän itse asiassa ajetaan koko maailman etua sillä tavalla, kun se etu nyt tässä määritellään. Ja sen takia tietysti tätä linjaa ei ole koskaan voitu ihan avoimesti ajaa sillä tavalla, että ilmoitetaan, että me viisveisaamme siitä, mikä meillä pitäisi nyt tietynlaisena normina olla niin kuin amerikkalaisina. Ja tätä on niin kuin olo sanoa suoraan näin. Ja siksi sanotaan kiertoilmaisuin, ja siksi sitten taas niin kuin kriitikot toteavat, että tässä on tämmöistä vehkeilymakua, kun ajetaan sellaista, mitä ei suoraan sanota. Mutta sitten kun itse asian substanssi nousee esiin, niin sitten Rockefeller sanoi, että no kyllä, meillä on tämmöinen internationalistinen visio, ja me katsomme, että se on parempi kuin näiden niin sanottujen patriottien visio. Mutta tässä on sitten se politiikka juuri, että et meillä on erilaisia näkemyksiä, ja sitten kamppailee. Tämä on vaan siinä sitten se, että jos mennään ihan sääntöjen mukaan, niin pitäisi sitten aina vaaleissa, Amerikassakin, kongressivaaleissa ja muuallakin, niin ikään kuin kansalta kysyä, että mitä te kannatatte. Ja tässä on nyt se ongelma, että monia näitä Rockefellereiden ajamia hankkeita, globalistisia hankkeita, niin ajetaan ilman, että kansalta kysytään mitään. Ja tässä tulee se yksi ongelmaulottuvuus tähän, koska ongelma ei ole se, että sulla on visio. Ja sä olet sillä, että se on hyvä. Selvä, sulla on visio, sä tykkäät siitä. Okei, ei tässä ole mitään. Mutta sun pitäisi esittää se ikään kuin normaaleissa vaaleissa ja katsoa, paljonko sä saat kannatusta. Mm. Se, että sitä ei ole esitetty, vaan sitä ajetaan rakenteissa tämmöisten ei-demokraattisesti valittujen tahojen kautta, niin se johtuu siitä, että nämä eivät halua asettaa omaa hankettaan vaaraan. Mm. Sille vaaralle, mikä nyt taas demokratiaan liittyy, että kansa sanoikin, että ei me tykätäkään tosta. Ja silloin se on se, mihin ei pyritä. Ja siksi se siirretään niin kuin semmoisiin toimintamuotoihin, joissa ei tarvitse kysyä kansalta, kuten tämmöisiin elitistisiin aivoriihin. Ja kun niillä on valtaa ja rahaa, niin he voivat ajaa kysymättä kansalta. Joo. Ja tämä on tietysti nyt eettisesti semmoinen yksi ongelma tässä, että sama koskee esimerkiksi Euroopan unionia, jossa esimerkiksi takavuosina oli sitä, että joihinkin asioihin järjestettiin kansanäänestys, mutta kun se ei ollutkaan oikea se lopputulos, niin järjestettiin uusi kansanäänestys, kunnes sieltä tulee se oikea vastaus. Ja tästä tulee se kriittinen arvostelun henki niin kuin tähän, että tässä ei ole ihan kaikki jauhot silloin kunnolla pussissa. Se mikä mun mielestä tässä on tosi niin kuin mielenkiintoista tässä nyt tässä lainauksessa, että tämä vetää niin kuin matoa valta niiltä salaliittoteorioiden syytöksiltä, koska tämä Rockefeller, joka on yksi, tai hän on jo kuollut 2017, mutta hän oli yksi ehdottomasti vaikutusvaltaisimpia ihmisiä maailmassa, jolla oli kytkökset joka puolelle, tuommoinen miljardööri, niin hän itse myöntää. Kirjaimellisesti tuon. Silloin semmoiset väitteet, jotka sanoo, että ne nuo vehkeille ajaisi uutta maailmanjärjestöstä nuo tuommoiset rikkaat herrat, niin se on disinformaatiota. No se on disinformaatiota, ja sitten luodaan semmoinen virheellinen mielikuva. Siis eihän, kun me puhumme globalismista ja näistä aivoriista, niin emme me puhu semmoisesta, että joku musta kaapu tai huppu päässä menee johonkin salaperäiseen pimeään huoneeseen, missä joku kummallinen kynttilä liekki. Emme me tämmöisestä puhu. Me puhumme ihan siitä, että raskaan seren vaikuttajat kokoontuu niin kuin nyt normaalisti kokoonnutaan ja ne diilataan asioita, mutta pointti on se, että nämä ei useinkaan ole siis mitenkään edustuksellisesti valittuja ja siellä ei puhu kansanääni ja he päättää asioista, jotka kuitenkin koskevat meitä. Niin tässä tulee niin kuin se iso niin kuin ongelmallisuus tähän kuvioon, mikä siinä niin kuin on. Et se tulee niin kuin juuri tästä ja tavallaan sillä niin kuin salaliittoajatuksella niin ei voi tätä torpata, koska samaten myöskin mä viittaan kirjassani oikeastaan edelliseen kirjaan, tähän Sananvapaus uhattuna Suomessa -kirjaan, jossa mulla on tarkempi dokumentaatio ihan vastaavalla tavalla Aatos Erkosta, joka on siis Helsingin Sanomien vahva mies ja Sanoma-osakeyhtiön vahva mies, eli suomalainen tämmöinen erittäin vahva rahamies. Ja hänen ikään kuin elämäkerrassa, joka hänen auktorisoimansa, joka tässä ihan melko tuoreesti tuli ulos, se on hänen kuolemansa jälkeen kirjoitettu, ja siinä oli tarkasti, että täytyy mennä niin ja niin paljon aikaa, kun sen saa julkaista, mutta se on julkaistu, mä viittaan siihen, ja siinä hänen
oma auktorisoimansa elämänkerturi selvästi esimerkiksi toteaa, että Aatos Erkko myöskin itse pyöri näissä samoissa piireissä. Joo. Ja että hän tunsi kaikki tärkeät niin. henkilöt ja että... Kissingerit ja kaikki. Ja hän ajoi sitten Aatos Erkko esimerkiksi Hesarin kautta näitä samoja täällä meillä Suomessa. Pienemmissä ympyröissä toki, mutta että sama juttu. Joo. No niin, sitten sulla on tuossa kirjasivulla 50 mielenkiintoinen tämmöinen aiheko, semmoinen dokumentti kuin Report from Iron Mountain. Voisitko kertoa, että mistä tässä dokumentissa oli kyse? Joo, se on mielenkiintoinen. Siis vuonna 1967 se kuitenkin tuli ulos. Ja se on nyt sarjassamme niin kuin nämä kaikki dokumentit sellaisia, että jos se nyt googlataan ja haetaan, niin heti tulee se, että no tämä on myöskin feikki. Tämä on niin kuin väärennös tai se on pelkkä satiiri. Eli se ei niin kuin ole mitään. Se on jännää, että kaikki tämän tyyppiset dokumentit, siis jos joskus kysytään, että eikö ole mitään dokumentteja minkään taakse, sitten sä tuot jonkun dokumentin esille, niin sitten yllättäen ne on aina feikkejä, tai ne on aina, että ne ei kelpaakaan. Eli systeeminhän on niin, että on hyvin vaikea tuoda mitään, mikä niin sanotusti kelpaisi. Jos ei sulla ole mitään, niin sanotaan, että no ei sulla ole mitään, sun väite ei ole minkään arvoinen. Jos tuodaan joku dokumentti, niin juu, se on feikki, ja taas keskustelu pysähtyy. Mitä se sisältää? Joo, siis tämä on siis semmoinen, että siinä on ikään kuin siis Yhdysvaltain hallituksen koolle kutsuma aivori, siis 60-luvun alusta, jossa oli eri alojen asiantuntijoita, jotka kokoontuivat siis miettimään, niin kuin aivorihillä on tapana siis, että niin kuin ratkaisemaan tiettyä tematiikkaa tai ongelmatiikkaa siis siitä, että entä jos, niin kuin 60-luvulla oli tämmöisiä ajatuksia, että tulee maailmanrauha ja tarkoittaa sitä, että esimerkiksi sotateollisuus käytännössä joudutaan ajamaan alas. Se tarkoittaa sitten isoja muutoksia yhteiskunnassa, kun ne teollisuus joudutaan suuntamaan eri alueille ja näin. Ja sitten pohdittiin sitä, että sillä on myöskin muita sosiologisia ja henkisiä ja muita vaikutuksia yhteiskuntaan, niin miten tämmöisessä pysyvän rauhan tilassa, niin miten voidaan tavallaan sitten ikään kuin yhteiskuntaa pitää semmoisessa tilassa, että ikään kuin sotatila olisi päällä tai ehkä uhkaava siitä huolimatta, että virallisesti ei ole. Ja kun katsottiin, että jos näin ei menetellä, niin sitten menetetään tiettyä yhteiskuntakontrollia, mitä tulee niin kuin eliitin näkökulman ja tämmöiseen. Ja näiden tämän aivoriihen tehtävänä oli niin miettiä erilaisia ratkaisuja. Se Iron Mountain on siis semmoinen vuori, jossa siis, joka on niin kuin olemassa siis ihan ja ydinaseiden kestävä tai ydinsodan kestävä vuori, jossa on monet amerikkalaiset suuryritykset on arkistoineet omia papereita ja muita tämmöisiä, että se on ihan olemassa. Mutta sitten ikään kuin tämä on niin kuin vuoto siitä, siis ei tarkoitettu julkisuuteen sitä raporttia, mutta joku mukana ollut halusi sen tuoda julkisuuteen johtuen siitä, että siellä pohdittiin sellaisia asioita, jotka eivät taatusti olisi sitten olleet ehkä edes hyväksyttäviäkään, jos se olisi taas tuotu niin kuin koko kansan tietoisuuteen, että tämmöistä pohdita. Mutta se tuotiin julkisuuteen ja se julkaistiin ja mulla on sitten tarkemmat tuossa ne taustat tuossa kirjassa, että mikä tämä niin kuin on. Mutta jännä on siis tässä raportissa siis se, että siinä oli erilaisia skenaarioita, että mitä ikään kuin pitäisi julkisuudelle ja suurelle massalle syöttää ikään kuin keinotekoisesti, jotta saadaan massa toimimaan ikään kuin olisi sotatila tai kriisitila, jotta se voidaan niin kuin saada haluttuun suuntaan toimimaan. Ja siinä esimerkiksi silloin jo pohdittiin sitä, että yksi mahdollisuus olisi tämmöinen totaalinen ympäristökatastrofin uhka esimerkiksi. Se oli niin kuin yksi tämmöinen, joka liittyy siis tähän ilmastoskenaarioon tietyllä tavalla, joka on hyvin erikoinen nyt tämä ilmastonmuutosskenaario, mitä nyt ihan semmoisen niin kuin pakkototeena syötetään lävitse. Ja siinäkin on ideana se, että koska sulla on tämmöinen globaali uhka, niin tarvitaan globaaleja muutoksia ja se vaatii muutoksia sun arkipäivääsi ja sun talouteesi ja kaikkien tämmöisen. Se on keinotekoisesti luotu. No se on keinotekoisesti luotu ja jännää nyt on se, että meillä on tämmöinen paperi joka tapauksessa, niin kuin tämä Report from Iron Mountain, jossa joka tapauksessa tämmöistä ajatusta on pohdittu, että voidaan tämmöinen skenaario luoda. Yksi toinen skenaario, mitä siellä pohdittiin, on semmoinen niin kuin ulkoavaruudesta tuleva uhka, jolla kenties voitaisiin saada tämmöistä niin kuin vaikutusta aikaiseksi. Eli ne haluaa luoda keinotekoisen tämmöisen uhkakuvan, jota ne sitten voisi niin kuin keskusjohtoisesti yhdestä maailmanjärjestyksestä tai maailmanhallituksesta käsin kontrolloida. Ja silloin ihmiset olisi vähän niin kuin kaikki maailman ihmiset on niiden kontrollissa, koska semmoinen uhka ja siihen uhkaan sitä voidaan kontrolloida, niin tarvitaan semmoinen sääntelyjärjestelmä maailmanlaajuinen. No näin, siis näin. Ja sitten jos mennään siis niin kuin sisältöön, niin se on tavallaan tämä ajatus oikeastaan. Se tiivistyy tähän, että halutaan taata tämmöinen vankkumaton turvallisuus.
mutta se maksaa sun vapaudesta sitten jotakin. Yeah. Kun taas sitten joku ajattelee, että ihmisenä olemiseen kuuluu tietynlainen vapaus, ja okei, se voi taas jossakin määrin merkitä jonkinlaista tinkimistä turvallisuudesta, että sun elämä on ehkä himpuvaran epävarmempaa, mutta se on silloin vapaata. Nämä rakentaa siihen sen ajatuksen, että vedotaan tähän turvallisuuden tunteeseen, ja tämä on niinku taustalla siis siinä, että esimerkiksi ajatuksessa, että valtion tehtävä, esimerkiksi vaikkapa kansallisellakin tasolla, on huolehtia oikeastaan kaikesta, mitä sä teet. Sun terveydestäsi ja koulutuksestasi ja sun henkisestä hyvinvoinnistasi. Ja sitten rakennetaan ajatus siihen, että sulla on oikeus tähän näin. Ja valtio on velvollinen niin kuin holhoamaan sua. Ja sitten kun huomautetaan, niin mutta tähän sieltyy vaaroja myöskin. Että jos esimerkiksi valtio, tai puhumattakaan ylikansallista hallinnosta, pitää oikeastaan sinusta huolta kehdosta hautaan, niin sehän päättää sun elämästä ja kuolemastakin silloin itse asiassa jo sitten. Silloin on semmoinen valtuus. Eli onko tämä niin kuin hyvä, niin sitten vedotaan siihen, että joo, mutta se tuottaa turvaa. Ja tämähän oli esimerkiksi se, mikä Neuvostoliitossa aikoinaan oli, ja muissa tämän tyyppisissä suljetusyhteiskunnissa, niin ihmiset tottui siihen ajanoloon ja jopa niin kuin ajattelivat, että tässä on kuitenkin aika hyvä systeemi, että me ollaan joka tapauksessa turvassa. Okei, sulla on ehkä vähän ruokaa, kaupassa ei ole hirveästi tuotteita ja muuta, mutta sä olet turvassa. Ja joku ajattelee, että hyvä on, tämä on oikeastaan niin kuin, tätä niin kuin tarvita. Ja nyt rakennetaan tässä sitä, että tämmöisiä globaaleja kriisejä, pelkoa, siis tässä kohdassa pelon lietsonta on hyvä asia. Toisessa kohdassa taas sanotaan, että ei saa lietsoa pelkoa, ei saa pelolle antaa valtaa. No tässä kuuluu taas antaa, jotta päästään niin kuin eteenpäin näissä. Niin luodaan tänne pelkotila ja sitten tarjotaan vankkaa turvaa. Niin. Ja varsinkin sitten, kun liikutaan esimerkiksi näissä terveysasioissa, niin kuin nyt osittain vähän tämän koronaviruksen yhteydessä, niin nämä on herkkiä alueita sikäli, koska tässä ollaan nyt koko ihmisyydessä kiinni ja vedotaan aika syviin tunteisiinkin ihmisessä. Ja sitten on ongelmallista, että jos tämän varjolla kuitenkin sitten ajetaan oikeasti jotain muuta kuin sitä, mitä ehkä sanotaan, niin tästä syntyy semmoinen jännite. Ja se vaara on aina olemassa, jos annetaan erittäin iso valta, varsinkin ihmisten terveyteen ja tämmöisiin asioihin, jollakin esimerkiksi tässä tapauksessa ylikansalliselle hallinnolle, joka jostakin ylhäältä päättää ihmisten arkiasioita. Siis vähän sama juttu kuin aikoinaan oli tämä, että Bryssel päättää, että kuinka käyrä saa toi kurkku olla ja antaa niin kuin tämmöisiä tai jotakin, että kuinka lämmintä vettä jossain tai mitä. Niin sama ongelmatiikka niin kuin korostuu ja sitten se voi mennä niin kuin hyvinkin vaaralliseksi tässä mielessä. Se oli mielenkiintoista, että niin kuin sä tuot esille sitä, että tämä ilmastohysteriakin on sellainen niin keinotekoisesti luotu, että saataisiin tuommoinen niin paniikki vähän niin luotua aikaiseksi. Sitten tämä Greta Thunberg, just, jos on tämä ruotsalainen aktivisti, vihreä aktivisti, niin siitä tulikin hetkessä koronakretaa sitten. Se on mielenkiintoista, että miten se heti muuttui koronakretaaksi sitten. Joo. Se kumminkin, siis tuo ympäristöuhan luominen ja sitten tämä koronauhka, niin nehän palvelee tätä globaalismia niin kuin samanlaista tavoitteesta käsin. No siinä on tätä ja tämä on just kuvaavaa, että Greta, joka kai virallisesti on semmoinen ruottalainen pikkulikka, tai no aikuinen ihminen, hän yleisesti kohta kai on 18kin pian, niin joka tapauksessa pikkutyttönä niin markkinoita, hän vaan sieltä yhtäkkiä nousi niin kuin esille, niin yllättäen hänelle avautui ovet, niin kuin hän pääsi Barack Obamaa morjestamaan, ja hän on Davosissa ollut maailmantalouselitin edissä, ja ovet ovat avautuneet, hän on päässyt puhumaan. No ei se ole mistään tyhjästä tullut tietenkään, vaan hänet on rakennettu, se on tämmöinen tietynlainen niin kuin performanssi, tämä hänen tapauksensa, ja sitten todella nyt hän on myöskin tämmöinen korona-asiantuntija, niin nämä vahvasti liittyy siis toisiinsa. Ja pointti on siis mun kirjassa se, että riippumatta siis siitä, että mikä tämän viruksen niin kuin alkuperä on, miten se on lähtenyt, mitä kaikkea siihen liittyy ja mikä se virus itsessään onkaan, niin se on joka tapauksessa nyt sitten niin kuin pandemiaksi muodostunut ja sitä tilannetta kuitenkin sitten juuri tämän tyyppiset niin kuin Gordon Brown ja tällaiset globaalistit, niin he haluavat käyttää hyväksi joka tapauksessa, että ikään kuin tyyliin, että yhtäkään kriisitilannetta ei saa päästää niin kuin hukkaan, vaan sun pitää niin kuin hyödyntää se. Joo. Sitten yksi tärkeä nyt näkökulma, semmoinen, mistä ei ole vielä tässä tuotu niin esille, on tämä, että eikö näiden globaalistien yksi suurin, ja ehkäpä mun mielestä, mitä mäkin olen tätä sun kirjaa lukenut, niin, ja muutenkin tutkinut tätä aihetta vähän, niin kaikista tärkein semmoinen päämäärä, mitä ne niin kuin ainakin haluaa ajaa, niin on tämä maailmanlaajuinen niin väestönvähennys. No joo, siis tämä on nyt yksi mielenkiintoinen, josta ensimmäisenä tulee salaliitto, tämmöinen niin leima, kun näistä puhutaan, mutta tämä on sinänsä mielenkiintoista, että siis tämä väestönvähennys, depopulaatio, niin kuin sanotaan mukaan hienosti, väestökontrolli, population control, tämmöisiä termejä käytetään, niin nythän se on tietysti ihan julkilausuttukin, mitä tulee tähän ilmastonmuutosskenaarioon ja
tähän hysteriaan. Täällä on liikaa ihmisiä ja se vaikuttaa tähän ilmastonmuutokseen. Mutta ennen kuin oli tämäkään hysteria meneillään, niin jo 70-luvulla Yhdysvaltain hallinnon osaksi jo otettiin siis tämä ajatus, että väestön lisääntymistä täytyy hillitä. Silloinkin oli tämmöiset ympäristönäkökulmat siinä esillä ikään kuin motiiveina tälle. Ja nyt sitten esimerkiksi niin kuin Bill Gatesit ja muut tämmöiset vaikutusvaltaiset henkilöt, ja hänen vaikutusvalta perustuu siihen, että hän on keskeinen WHO-rahoittaja ensinnäkin, ja hän on kuitenkin tämmöisessä niin kuin rokotustutkimuksessa ja muussa ollut pitkään, siis täysin riippumatta nyt tästä koronatematiikasta, niin hän on ollut iso nimi tässä, että ei se ole mikään uusi eikä merkillinen asia, eikä liioin mikään salaperäinen veto yhtäkkiä nyt tähän hätään tempastu, että kaikista mahdollista nyt Gates otetaan jotenkin niin kuin tikun nokkaan. Hän on ollut keskeisesti, hän on pitkään ollut huolissaan näistä väestöasioista, ja hän on myöskin tähän rokotustematiikkaan mennyt mukaan, me puhutaan vuosikymmenien asioista nyt jo tässä, mutta ajatus on tosiaan tämä, että nähdään, että täällä on liikaa ihmisiä. Ja silloin tietysti sitten tulee ajatus, että jos joku on siinä vakaumuksessa, että on liikaa ihmisiä, niin silloin tietysti halutaan rajoittaa väestön lisääntymistä. No siihen on sitten seksuaaliterveysvälineenä, ehkäisy, abortit, kaikki tämän tyyppiset. Mutta sitten tullaan tietysti siihen, että onko sitten jotain muitakin välineitä, joilla voidaan katsoa niin kuin edistettävän tätä väestön vähenemistä. Se, mikä voidaan varmuudella sanoa, on tämä, että kyllä tämä, niin kuin tämä näkemys, siis tarve siitä, että väestöä pitäisi vähentää, niin tämä on ollut olemassa, se voidaan dokumentoida. Se, että mitä nyt ihan oikeasti joku Bill Gates tänään ajattelee tästä, niin ennen kuin hän suoraan nyt sitten julkisesti ilmoittaa ja täsmällisesti sen tuo esiin, niin me jätämme sen auki. Mutta sen me voimme suoraan sanoa, että kyllähän on aivan julkisesti osoittanut ja tuonut esiin siis sen, että tarvetta tämmöiselle on ja että hän haluaa tehdä asialla jotain. Ja sitten on monia muitakin, jotka on samaa mieltä, että tämäkään ei ole. Mä muuten muistutan siitäkin, että vielä kun mennään vielä pidemmälle taaksepäin, niin mennään Ranskan vallankumoukseen jo, joka oli hyvin tämmöinen radikaali kumoushanke, ja silloinkin oli ajatus, että luodaan uusi ihminen, uusi yhteiskunta, koko vanha maailma jää taakse, niin silloinkin nämä radikaalit vallankumoukselliset jakobiinit, ainakin osa heistä oli jo 1790-luvulla sitä mieltä, että Ranskassa on liikaa ihmisiä. Ja silloin jo tiettyjä tämmöisiä depopulaatiosuunnitelmia lausuttiin julki, siis 1790. Eli jos joku ahdistuu, että sanotaan Bill Gates tai jotkut trilateralistit tai tällaiset, niin nyt meidän pitää 1700-luvun lopulla mennä, ja sama kuvio on sielläkin. Että kyllä tämä on elänyt tämä teema. Ja nämä globaalistithan ihan haluaisi, kun sä lainaat tällä kirjan sivulla 60 tämmöistä Cambridge Universityin tämmöistä Global Biodiversity Assent-teosta, jossa puhutaan niin Agenda 21 ja siitä, niin siinä sanotaan, että tämmöisellä pohjois-amerikkalaisella vähän vauraammalla elintasolla niin 1 miljardi on semmoinen määrä, hyvä määrä ihmisiä. Ja sitten jos olisi vähän niin kuin tämmöinen eurooppalaisempi elintaso, niin ehkä niin 3-4 miljardia väestömäärä on semmoinen sopiva maailmasta. Että se pitäisi yli puolet tämänhetkisestä ihmismäärästä pitäisi maailmasta saada näiden mielestä pois. No näin ollen, jos me voidaan laskea näitä lukuja, toi johtopäätös siitä tulee ja se ainakin on varmaa, että tämmöisiä laskelmia on esitetty ja ne on kytketty tähän Agenda 21, eli nyt sitten Agenda 2030, se on se saman agendan jatke. Ja se liittyy vahvasti tähän ilmastonmuutosskenaarionkin näihin, niin nämä joka tapauksessa liittyvät toisiinsa, ne on niin kuin, ne riippuu toisistaan nämä linjaukset, ne on lausuttu julki. Se sitten, että kuka täsmälleen tänään, miten ja missä aikoo huomenna sitä edistää näin ja näin, niin me jätämme sen auki, koska se on. Kukaan ei varmuudella täsmälleen tiedä, miten se siitä etenee, mutta se on väärin sanoa, että sen esiintuonti, että on statementteja, lausumia lausumia siitä, että me pyrimme tähän pitäisi pyrkiä, niin tällaisia on. On, ja tuo Cambridge, niin sehän on semmoinen yhdysvaltalainen niin arvostettu yliopisto. No se on sitäkin, ja kyllä näissä on ihan siis, kun ajatellaan Agenda 21 näitä, niin siellä on ihan nyt sitten vakavaa tämmöistä akateemista pohdintaa näissä, että tämä ei ole foliohattujen heinää valitettavasti ollenkaan. Joo, minkälaisia sitten nuo toimet on, millä ne niinku pyrkii pienentämään, niin ainakin niinku abortithan lukeutuu niihin tämmöinen niinku seksuaaliterveyden niin. edistäminen, ja se seksuaaliterveyshan tarkoittaa niinku oikeassa viitekehyksessä sitä, että nimenomaan tehdään abortteja, no se, joka sitten taas kristillisessä viitekehyksessä on selvä niinku lapsen murha. Niin, siinä on iso eettinen ero nyt sitten tässä, ja tätä se on pitkään tarkoittanut, varsinkin esimerkiksi Afrikassa ja muualla tämä nimenomaan tämä syntyvyyden säännöstely kaikkinensa, kaunis nimi sillä, mutta tämä on yksi. Sitten on keskusteltu siitä tässä rokotepolitiikassa sitten, että onko näillä, kun näitä rokotekampanjoita on jo pitkään
pyöritetty. Myöskin Gatesilla on muitakin, eihän ole ainoa. Mm. On kustantanut näitä ja ajanut näitä. Et on esitetty ajatuksia, että onko tämä eräänlainen väline. Mä en tuossa kirjassa sano juuta enkä jaata tästä, koska se vaatisi taas oman tarkemman analyysinsä, että miten se todellisuudessa on. Mutta se, että se voidaan sanoa, että nämä ulottuvuudet liittyvät tavalla tai toisella toisiinsa. Ja ilmeisesti Gates on joutunut poistumaan esimerkiksi Intiasta sen takia niiden rokotteensa kanssa, kun siellä on niinku huomattu, että sillä on ollut vaikutuksia niinku esimerkiksi, miten tullaan raskaaksi. No, tämä on se, mikä näissä on se ongelma. Ja tietysti aina sitten sen osoittaminen, että koska rokotteessahan voi ihan joka tapauksessa, kun rokote on rokote, miten se tehdään, niin siinähän voi olla sivuvaikutuksia ja on. Ja tämä ei ole mitään uutta eikä merkillistä tietoa, mutta mikä tästä sitten on tarkoitushakuista ja mikä on sitten semmoista, mikä nyt sitten ei ole suunniteltua, tämä jää nyt auki, mikä näin on. Mutta siis se, että torjutaan tämä keskustelu ja ikään kuin kieltä, tästä ei saa keskustella, tämä on täysin jotenkin niin kuin off limits, niin siinä on jotakin koiraa haudattuna kyllä, jos näin halutaan niin kieltää tämä keskustelu. Ja se on niin kuin tärkeää mun mielestä ymmärtää, että nyt pitää mielessä se, että mikä se niin kuin näiden globaalistien niin kuin itse, heidän itsensä myöntämä niin kuin tämmöinen suuri tavoite on. Jos se on tuo väestömäärän vähentäminen, niin sitten meidän pitää ihan niin kuin johdonmukaisesti myös tarkastella semmoisia vaihtoehtoja, joissa erilaisilla toimenpiteillä nimenomaan väestömäärää vähennetään, vaikka ne niin kuin eettisesti voisikin olla niin kuin semmoisia varsinkin kristillisestä näkökulmasta niin kuin kauheitakin toimenpiteitä, mutta jos niiden kautta saadaan väestöä vähennettyä, niin silloinhan se palvelee nimenomaan sitä, mitä nämä globaalisti itse sanoo ajavassa. Niin, siis näin se on. Ja meillä on kuitenkin esimerkkejä tämmöisistä hyvin radikaalista väestövähennystoimenpiteistä. Jos me ajatellaan vaikkapa Neuvostoliittoa ja muita esimerkiksi kommunistidiktatuureja, jossa se oli ehkä se asiayhteys hiukan toinen, puhuttiin luokkasodasta ja puhuttiin tämän tyyppistä, mutta tosiasia oli se, että kyllä, siellä hallitus keksi keinot aivan radikaalisti pienentää väestöä. Siis me puhutaan aika isoista miljoonamääristä, jolla ihmisiä yksinkertaisesti niin poistettiin päiviltä. Ja kyllä tämäkin ulottuvuus liittyy tähän. Jokainen muistaa ja tietää vaikkapa Natsi-Saksan kuviot, jossa myöskin oli eutanasia, oli aborttia, oli muuta tämmöistä suoranaisia lääketieteellisiä toimenpiteitäkin, jolla väestöä vähennettiin. Okei, siellä sitten oli silloisen kansallissosialistisen katsonnon mukaisesti, niin ne kohdisti tiettyihin väestönosioita, pidettiin sitten semmoisena ei-inhimillisenä, mutta yhtä kaikki, niin hallitukset näyttävät kykenevän tällaisiin, jos niikseen tulee, että siinä mielessä tämä ei ole ihan fantastista. Ja nyt mennäänpä nyt sitten tähän Bill Gatesiin, tämä on hyvä, niin kuin liittyy Bill Gatesiin hyvin tämä, kun mä oon luullut aikaisemmin aina, että Bill Gates on vaan kuullut tämmöinen tietokonenörtti ollut, joka Microsoftin perusti ja tuli sitä kautta rikkaaksi ja sitten vanhemmalla iällä on kiinnostunut poliittisista asioista sen muista, niin mutta nyt sitten mä, kun vähän tutkin tätä asiaa, niin sainkin selville, että Bill Gates itse myöntää netissä esimerkiksi, että hänen isänsä, Bill Gates seniori, niin kuului semmoiseen järjestöön kuin Planet Parenthood, ja hän oli sen johtaja. Bill Gates sanoi, että hänen isänsä oli sen johtaja, ja sitten jos katsotaan, kuka sen järjestön perustaja, niin semmoinen kuin Margaret Sanger, ja sitten jos sen Sangerin lausuntoja katsotaan, niin se on esimerkiksi se sanonut näin, että suoraan sitä, että mielestäni suurin synti on lasten synnyttäminen tähän maailmaan. Ja sitten hän on todennut myös näin, että armollisin asia, jonka suurperhe voi tehdä yhdelle vauvaikäistä lapsistaan, on tappaa hänet. Eli tämä Planet Parenthoodin perustajalla on näin siis kauheita ajatuksia. Joo. Ja sitten Bill Gatesin isä on ollut tämä Planet Parenthoodin johtaja. Ja nyt niillä on ollut siis selkeä tavoite maailman väestönmäärän vähentäminen. Niin. Ja sitten nyt Bill Gates on ajaa tätä samaa tavoitetta ja hän on niin kuin lopettanut Microsoftia siellä jossakin johtotehtävissäkin ja ihan kuin keskittynyt vaan tähän, niin hänhän on saanut perintönä tämän niin kuin tämmöisen ideologian ja agendan, mitä hän ajaa niin isältä. Se on totta. Siis tämä eli Planned Parenthood, suunniteltu vanhemmuus, niin se on juuri tätä, että perhesuunnittelu, joka tarkoittaa perhekokojen pienentämistä ja muuta. Ja siinä on juuri näin, että siis aborttipolitiikka on siinä vahvasti ollut ja olipa siinä sitten myöskin sitä ajatusta, että amerikkalaisittain niin tietyssä vaiheessa katsottiin, että nimenomaan musta väestön osa on se, jota pitää vähentää tällä konstilla. Siinä on tämä ulottuvuus, jota nyt nykyään ei saa sanoa, koska Planned Parenthood luetaan tämmöiseksi edistykselliseksi ja hyväksi. Ja siihen taas avoin rasismi, se linkittäminen siihen, niin sehän on pyhänhäväistöstä, mutta historia on mikä on tässä suhteessa. Mutta jännää on tämä, että todellakin niin tämä väestökontrolliajatus, niin ei se ole Bill Gatesille niin kuin mikään uusi eikä ihmeellinen ajatus, vaan hän on hyvinkin siihen kasvanut ja on omaksunut ne ajatustavat, että miksi tämmöinen väestöräjähdys on
on niin kuin vaarallista ja silti me voimme ymmärtää, että hän varmaan itse katsoo, että hän on hyväntekijä. Hän esiintyy hyväntekijänä, niin hän omasta mielestään on sitä, mutta nyt me emme voi väistää tietysti sitä pohdintaa, että mikä on hyvää ja niin, kuka se määrittelee, niin tässä tullaan nyt sitten tämmöisiin eettisiin isoihin kysymyksiin jälleen. Mutta jälleen sen sanominen, että ei saa Gatesia yhdistää tämmöisiin, niin no hän on itse itsensä yhdistänyt tämmöisiin, eli mitä sitä kieltämään, koska se on kuitenkin ihan todenperäistä. Bill Gatesin isä, niin sehän jo veli, eli tämän Ted Turnerin, George Soroksen ja David Rockefellerin kanssa. Se oli jo niiden tuttuja, kun näkyy niin kuin netissä on valokuvia, missä he kaikki ovat yhdessä. Ja nyt sitten Bill Gates ja nämä samat herrat, joo, niin nehän kokoontui tuolla juuri ennen tämän koronapandemian niin kuin alkua, niin nehän kokoontui suunnittelemaan erilaisia asioita. Oliko se New Yorkissa? Joo, ja se oli itse asiassa silloin vielä sitten, oikeastaan niin kuin kymmenisen vuotta sittenkin, joo, oli ja tämän tyyppisen tietysti muitakin kokoontumisia, mutta tuossa, ja jälleen esimerkiksi mulla on The Guardian viite tuossa kirjassa siitä ja muita, The Times-lehdestä, jossa nyt tämmöinen kokoontuminen ihan oikeasti on tapahtunut. Joo, tässä on muuten, mä voin lukea, että sulla on sivulla 64 ja 65 tässä sun kirjassa, niin siinä sanotaan Times-lehden artikkeli, jota sä niin lainaat tässä. Joo. Että Times ei todellakaan ole mikään niin tämmöinen salaliittoteoreetikkojen lehti, vaan sehän on niin tämmöinen, eikö se ole englantilainen? No se on ihan kyllä aivan arvovaltainen julkinen. Siinä on tämmöinen, että joukko Amerikan johtavia miljardöörejä on tavannut salaa pohtiakseen, kuinka voisivat käyttää varallisuutta vähentääkseen maailman väestön kasvua ja nopeuttaakseen kehitystä terveydenhuollon ja koulutuksen saralla. Microsoftin perustaja Bill Gatesin aloitteesta kokoontuneet hyväntekijät keskustelivat voimien yhdistämisestä, jotta muutosta vastustavat poliittiset ja uskonnolliset esteet voitettaisiin. Niin tässä oli tämä, että ne on keskustelu nimenomaan, että miten saadaan vähennettyä maailman, joo, väestön kasvua ja sitten miten ne pystyy niinku vastaamaan heidän tavoitteita muutostaviin niinku varsinkin uskonnollisiin ja niin kristillisiin voimiin. Joo, se on mielenkiintoinen se, mikä tuossa mainitaan, että todella tämä uskonto, että se nähdään semmoisena heidän kannalta vähän niin kuin turmiollisena tekijänä. Okei, siinä viitataan tietysti yleisesti ottaen on uskontoja muitakin ja heillä olisi varmaan kommentoitava niistäkin, mutta kovasti lähelle se tulee siis nyt nimenomaan heidän asiayhteyksissään, niin kristillinen usko, varsinkin konservatiivinen kristillisyys, niin sillä on paljon semmoista, varsinkin etiikassa, joka heidän mielestään on vähän nyt semmoista sitten edistystä hidastavaa. Mm. Ja silloin myöskin sitten, kun mainittiin esimerkiksi tämä trilateraalinen komissio ja Rockefellerit ja muut, niin tämä on myöskin yksi, voisi sanoa, rintama tai semmoinen sektori, niin kirkkoihin vaikuttaminen, jossa niin kuin nähdään, että niihin sisältä käsin vaikuttaminen on yksi tärkeä, koska sitten saadaan sitä kautta tätä perinteistä kristillisyyttä ikään kuin heikennettyä ajamalla eri sortista liberaaliteologiaa, jossa ei enää kristillistä uskota tosissaan, niin sehän sitten heidän kannaltaan ikään kuin poistaa näitä esteitä, jonka he itse määrittelee esteeksi. Eli tämä on tämmöinen kokonaisvaltainen, mutta toi oli tosiaan siis niin sanottu hyvä klubi, jollaiseksi se niin kuin leimattiin, niin tosiaan kokoontui silloin ja tostakin on jo aikaa ja sen jälkeen on kokoonnuttu ja paljon on sitten varmaan heidän rahoillaan jo asioita niin kuin edistetty siitä eteenpäin. Tämä on mun mielestä tässä jotenkin niin ristiriitaista, kun tässä niin kuin nämä, se mitä ne haluaa tehdä on vähentää maailman väestön kasvua, mutta sitten ne kumminkin niin kuin samaan aikaan haluaa kehittää niin kuin terveydenhuoltoa ja koulutusta, niin kuin siihen tullaan tuommoinen niin kuin hyve ihmisten silmistä. Me tehdään niin hyvää, kyllä, ihmiselle, mutta kumminkin me halutaan vähentää niin maailman väestön kasvua ja niin väestön määrää. Eli toisin sanoen niin tuolla hyvän nimissä halutaan niin jopa surmata ihmisiä. No tämä ongelma siinä tulee. Nimenomaan se seksuaaliterveyssanakin, joka oikeasti tarkoittaa aborttien tekemistä. Niin, se on terveys sitten. Niin. Se on, ja täytyy, niin kuin, kun abortteja tehdään, niin silloin hoidetaan naisen terveyttä. Mm. Tämähän on se ajatustapa, siis se, millä se niin kuin menee. Että siis siinä on tämmöinen, että siinä jaetaan sitten, siis tämä on mulle aina ollut niin kuin ihmeellistä, että toisaalta nykyään nimenomaan paheksutaan siis kaikkea, mikä liittyy natsismiin. Mm. Ja ihan siis hyvästä syystä, siinä on ihan perusteita paheksua, mutta sitä mä en niin kuin ymmärrä, että nyt sitten hyväksytään toisaalta ihan tämmöinen natsiperiaate, että elämä jaetaan semmoisen elämän, joka on hyvä, jota tulee auttaa ja ylläpitää pysymään hengissä, ja sitten toisaalta annetaan ymmärtää, että on semmoista elämää, jota täällä palolla ei tarvittaisi edes. Mm. Eikö tämä ole ihan natsiperiaate? Kyllä. Että toisaalta niitä kiroillaan niitä natsiperiaatteita ja toisaalta sitten ihan oikeastaan niin pidetään erittäin pyhänä joitakin natsiperiaatteita, niin onhan tämä vähän erikoista. Kyllä. Ja tämä oli siis Timesin artikkeli. Jos tämmöiseen menisit sanomaan ilman, että viittaa tuota Timesin artikkeli, niin siis sut niin helposti leimattaisi, että tuon tätä salaliittoteoreetikkoa luo ja tuommoista niin kuin hihulointia väittää tuommoista. Mutta siis, että niin kuin nämä haluaisi vähentää niin kuin väestön kasvua. Joo. Voi hyvä nähdä.
No joo. Mutta se, ja just se, että Bill Gates on nimenomaan tämmöinen oikea globaalisti ja niin kuin tämä globaalismi ja maailman väestönkasvun vähentäminen on niin kuin se hänen päätavoitteitaan, niin se on mun mielestä nyt hyvä pitää mielessä. Ja sitten nyt tämä Gates on näiden niin kuin koronavirus tämän pandemian aikana, siitä on tullut tämä rokotesysteemi niin kuin semmoinen pääheppu. Hän niin on se, joka niin kuin ajaa näitä rokotteita, ja Gates on sanonut suoraan senkin, että tuota, niin vasta sitten, kun kaikki maailman ihmiset on rokotettu, niin me ollaan niin kuin päästy tästä sitten, pandemiasta. Kyllä, joo, siinä on tämmöinen ideologia, ja nyt tietysti, okei, siis hän rahoittaa tutkimusta, hän rahoittaa rokotetutkimusta, ja sitten itse rokotuksia, hänellä on rahaa jonkun, mitä rahoittaa, niin okei, näin se toimii, ja voi hyvin olla, että jos esimerkiksi hänen tutkimusprosesseissaan syntyy joku oikea hyvä rokote, niin hyvä on, tämä on täysin mahdollista, ja sitä me emme niin kuin kiistä, mutta tosiasia on siis se, että siellä on myöskin näitä ideologisia linjauksia selkeästi takana, ja hän nyt on ilmoittanut, että nyt täytyisi niin kuin ikään kuin hyväksikäyttää tätä koronapandemian tilannetta tällaisessa. Ja sitten kun mennään tähän pakkorokotuksiin, siis massapakkorokotuksiin, niin sitten ollaan taas ongelmallisella alueella. Siis joka tapauksessa niin tämmöinen, että pakotetaan johonkin tämän tyyppiseen, täysin riippumatta siitäkään, että onko se rokote hyvä, huono vai onko siinä jopa jotain muuta tai eikö ole, niin tämmöinen pakkojuttu, niin minusta ne on yhteiskunnallisesti semmoisia, mitä pitäisi kaksi kertaa niin kuin miettiä, että onko se oikea tie ja miten siihen sitten pitäisi suhtautua. Ja tässä on nyt kuultu vähän paljon tämmöistä, että nyt on pakko sitä ja tätä. Ja se on se iso ongelma tässä. Joo. Ja Gateshän on rahoittanut niin kuin tuota WHO, joka on maailman terveysjärjestö. Ja sitten tuota, niin, eikö tämä WHO on nykyinen johtajakin, joka on marxilaistaustainen, tämä etiopialainen Tedros Adhanom, niin se on jo aikaisemmin, kun hän oli johtaja tuolla, niin ollut Gatesin rahoittama. Joo, hän niin kuin sitä kautta niin tuntee ainakin, hän on ollut samassa järjestöissä. Että mielenkiintoisia tämmöisiä yhteyksiä. Että joo, hyvin pienet piirit siis lopulta. Ja sitten sekin oli mielenkiintoista, mielenkiintoinen juttu, että Kiina esimerkiksi, niin kuin, sekinhän on tukenut sitä tätä WHO:ta ja WHO nykyistä johtajaa. Joo, ja nyt vielä enemmän, siis oikeastaan Gates tukee suuresti ja Kiina, kun nyt Yhdysvallat sitten vetäytyy siitä, niin nyt se entistä enemmän menee niin kuin tälle porukalle se WHO:n tuki. Mennään tähän Kiinaan nyt. Niin sulla on tuossa Kiinasta tosi mielenkiintoisia juttuja tässä sun kirjassa. Niin mitä tarkoittaa tämä Kiinan maraton strategia, jota sä kuvaat tässä? Joo, se on semmoinen iso tausta. Siis kun kommunisti Kiina syntyi 1949 Maon vallankumouksen seurauksena, niin silloin luotiin sitten semmoista ajatustapaa siis vanhoihin kiinalaisiin filosofisiin ja historiallisiin perinteisiin nojaten. Siis siellä on ymmärretty tämmöinen hitaasti kiiruhtamisen ajatustapa. Että ei näytetä heti kortteja, ei toimita silloin, kun ollaan heikkoja. Käytetään vastapuolen heikkoutta hyväksi, esiinnytään jonakin, mitä ei olla. Kaikkea tämmöistä niin kuin meikäläisistä voitaisiin sanoa itämaista viisautta, tämmöistä taktista silmää, miten sitä voisi sanoa. No kiinalaiset niin kuin ymmärtävät ja osaavat tämän. No näistä vinkkeleistä laadittiin sitten tämmöinen iso strategia, että Kiinan kansantasavallan, eli kommunistisen Kiinan, niin sen on noustava siihen kiinalaisten mielestä siihen globaaliin hegemooniseen, eli hallitsevaan rooliin, joka heidän mielestään Kiinalla historiallisesti on ollut, ja niin kuin on ollutkin siis. Täällä on ihan historiallinen pohja. Mutta he katsoo siis siellä monet kiinalaiset, ovat kommunisteja tai eikin, niin että Kiinalle kuuluu tämmöinen siis, Kiina on semmoinen tietynlainen taivaan valtakunta itse asiassa, taivaallisen rauhankin valtakunta. Ja se tarkoittaa sitä, että Kiinalla on niin roolia tehtävä koko täällä maapallon päällä oikeastaan olla se ykköstykki. Ja nyt asiat on vähän heikosti, kun Kiina ei ole ollut. Tässä on ollut sellainen 1800-luvun puolivälistä aina siihen 1900-luvun puolivälin semmoinen pätkä, jossa kiinalaiset koki, että he on niin kuin länsivaltojen ja muidenkin pelinappulana. Niin siitä on tullut pieni trauma kiinalaisille, kun on vähän vaikea selittää, että jos Kiina tällainen on, niin kuin he itse uskovat, kuin tämmöinen pääsi käymään. No yhtä kaikki. 1949 luotiin tämmöinen 100 vuoden maratonstrategia, eli hidas kisa, jonka päätteeksi Kiina tulee voittamaan ja se tulee nousemaan hegemoniksi. Ja sitten kun tätä maratonstrategiaa on kehitetty, niin se on tarkoittanut siis sitä, että Kiinan tehtävänä on ikään kuin torpata Yhdysvallat pois tämmöisen globaalin hegemonin roolista ja vallata se asema itselle. Ja tämä on Kiinan strateginen visio ollut. Siinä on lähdetty aika lailla nollatilasta aikoinaan, mutta pikkuhiljaa on noustu siitä teknologisesti, taloudellisesti ja tällä tavalla. Ja on
hyvin niin kuin radikaalisti päästy eteenpäin siinä, ja Kiinan itseluottamus, voima ja tämmöinen on kasvanut hyvin vahvasti. Ja ajatus on se, että 2049 Kiina sitten olisi päässyt tähän hegemoniseen asemaan. Ja se pointti on niin kuin mun kirjassakin se, että tämä on ihan siis Kiinan strategien näkökulmissa, asevoimissa ja muualla, niin ihan semmoinen selkeä visio, minkä mukaan mennään ja minkä mukaan asioita on järjestelty ja mikä pidetään niin kuin selvästi silmissä, niin kuin tämä on päämäärä. Joo, niin se on mielenkiintoista, että Kiinalla on siis, mitä ihmiset ei välttämättä ole tullut ajatelleeksi, että Kiinalla on omana tavoitteena myös globaalismi, siis maailmanlaajuinen globaalismi, ja se nousee tämä Kiinan tavoite Kiinan omasta varhaisesta historiasta. Niin kuin sä tässä kirjassa tuot esille, että jo ennen parista vuotta ennen niin kuin Kristuksen syntymää, niin näillä kiinalaisilla oli semmoinen niin kuin näkökulma, että Kiinan tulee hallita ja Kiinan niin kuin johdolla tulee toteuttaa Pak Sinaika, eli tämmöinen kiinalainen rauha. Eli rauha, harmonia ja kaikkien kansojen veljeys, ja sitten niin Kiina tietenkin on siinä se niin johtaja. Joo. Niin se on mielenkiintoinen näkökulma, että siis näillä miljardööri-globaalisteilla, Gatesilla, Rockefellereillä ja sitten Kiinan hallituksella, niin niillä on yhteinen tavoite ja päämäärä. Yhteinen tavoite, ja molemmilla on vähän erilainen tulokulma, niin. Mutta sen verran se on yhteinen, että on löytynyt yhteistä säveltä. Ja se mikä on jännää, että nämä trilateralisti vaikuttajat, joilla on Yhdysvaltojen hallinto on ollut vahva ote, niin jo 70-luvulla, varsinkin presidentti Jimmy Carterin aikana, niin silloin aloitettiin tavallaan tämä, että ruvettiin lämmittämään suhteita Kiinaan silloin. Ja se tapahtui taloudellisesti. Coca-Colat ja Chase Manhattan Bankit meni niin kuin Kiinaan ja Kiinan markkinoille. Ja Kiina sai uutta teknologiaa, taloudellista tukea. Ja sitten Kiina taas niin kuin ikään kuin oli tämmöisessä strategisessa liitossa Yhdysvaltojen kanssa. Silloin sitten vähän tasapainotettiin Neuvostoliiton suuntaan. Se oli niin kuin tämmöinen strategia, mutta Kiina tästä niin kuin itselleen iski sitä korkoa, taloudellista ja muuta. Ja sitten myöskin Kiinahan on jatkuvasti harrastanut siis tämmöistä vakoilua ja muuta. Eli amerikkalainen huipputeknologia ja muu on vuosikymmenien aikana virrannut Kiinaan. Mutta siis se on tapahtunut siis ihan tämmöisen teknokraattisen eliitin niin kuin yhteistoiminnalla. Se ei ole mitään vahinkoa ollut tämä, vaan se on yhteisesti. Eli tämä läntinen globalistieliitti on halunnutkin nähdä, että Kiina nousee osin niin kuin Neuvostoliiton vastapainoksi, jota sitten tuota Neuvostoliittoakin tämä sama globalistieliitti tuki. Siinä oli taas se logiikka, siis alkaen jo Rooseveltin ajoista, jolloin Yhdysvallat käytännössä pelasti Neuvostoliiton toisessa maailmansodassa, mutta se jatkui sen sodan jälkeenkin teknologian ja muu vienti Neuvostoliittoon. Ideahan siinä oli tämä, että Neuvostoliitto ja kansainvälisen kommunismin uhka palveli länteenpäin sitä, että lännessä sitä enemmän, just taaskin tämmöisen ison uhkaan vetoamalla moni ymmärsi, että lännen pitää yhdistyä. Euroopan pitää yhdentyä ja Euroopan ja USA. Siinä oli niin kuin tämän tyyppinen yhdentymisajatus. Neuvostoliitto palveli niin kuin tätä roolia, mutta samalla tietysti piti katsoa, että se ei taas liian isoksi ja voimakkaaksi paisu, niin sitten Kiinaa pelutettiin tässä ja Kiina taas nousi niin kuin siinä sitten samalla. Siinä on tämmöinen niin kuin peli ja visio, niin kuin ollut koko ajan meneillään ja on niin kuin nytkin. Monia voi sitten se mielenkiintoisesti niin kuin mietityttää tässä, että Kiina ja esimerkiksi Neuvostoliitto niin on kommunistisia maita. Joo. Niin miten kommunismi ja globalismi sopii yhteen? No oikeastaan metkaa, että siis ajatellaan vaikka Neuvostoliiton aikoinaan sitä vaakunaakin. Niin siinähän oli koko maailma, jossa oli sirppi ja vasara. Eli ajatushan oli tämä, että Neuvostoliittoonkin, se oli sen valtakunnan niin kuin nimessäkin tämä ajatus, että maa toisensa jälkeen voi liittyä siihen neuvostojen liittoon. Ei ole mitään rajaa, montako maata siihen voi liittyä. Ja tavallaan tästä tuli se, että kaikkien maailman proletaarit, eli työväestö, niin kuin se sitten sitä ajateltiin, niin heidän isämaansa on Neuvostoliitto. Eli ajatus oli se, että Neuvostoliittokin on tämmöinen globalistinen projekti. Ja Neuvostoliiton näkökulmasta sitten, jos Neuvostoliitto olisi ikään kuin voittanut tämän kuvion, niin olisi muodostunut semmoinen maailmanvaltio, jossa sitten kansalliset rajat olisi purettu. Ja sitten olisi niin kuin Moskovassa ollut se johto ja tällä tavalla. Eli siinäkin oli tämä globalistinen visio hyvin vahvasti. Ja täytyy tietysti muistaa, että kommunismi aatteena sinänsä, niin sehän ei ole mitään venäläisperäistä tietenkään, vaan ihan länsi-eurooppalaista, siis Saksasta, Englannista ja Ranskasta tavallaan peräisin. Eli siinä on alun alkaen jo ollut tämmöinen samantyyppinen tämmöinen globaali visio. Ja sitten, että miten tämmöinen läntinen rahaeliitti liittyy siihen, niin se on juuri tämä, että on haluttu tukea tätä kommunismia, pitää se esillä, koska sen palveluksia on tarvittu sitten tavallaan siinä mielessä, että se on ollut tietoisena vastapunnuksena, että länsimaailma on saatu tiettyyn malliin tämmöisen pelon, eli se on ollut ikään kuin oman aikaisensa ilmastonmuutosuhka tavallaan, että on saatu ihmiset täällä toimimaan tietyllä tavalla, ja semmoista balanssia on niin kuin siinä
pelattu siltä osin. Kommunismissahan niin yksityisomistajuus on niin semmoinen pahe, että valtio omistaa kaiken ja sitten ihmiset on valtiolla oikeastaan niin vähän niin töissä. No näin. Niin silloinhan se sopii nimenomaan tähän, mitä nämä globaalisit ajat. Ei juuri näin. Ja täytyy muistaa siis tämä yksi näistä Rockefellereista aikoinaan totesi itse jo silloin aikana, että vapaa kilpailu on syntiä. Minä vihaan vapaata kilpailua, eli tämmöinen globaalisti kapitalisti siis ilmoittaa vihaavansa vapaata kilpailua. Joku kuvittelee, että kapitalismi ja markkinatalous, johon kuuluu vapaa kilpailu, ne on sama asia. Mutta kapitalismi ja markkinatalous ei ole sama asia, vaan näille monopoolikapitalisteille sopii tämmöinen valtiojohtoinenkin varallisuuden keskittäminen, koska sit heillä on sanottavaa siihen, ja kommunismihan on systeemi, joka tavallaan sitten isojen alueiden omaisuuden pakottaa valtion haltuun, ja jos sitten taas se valtio on tietyssä linkissä vaikkapa tämmöisiin globaalistisiin kapitalisteihin, niin tämä selittää sen, että miksi tämmöinen keskitetty kommunistinenkin systeemi niin yllättävää kyllä voi niinku palvella tämmöisen globaalin kapitalismin asiaa. Että siinäkin on tämmöinen, joku on joskus käyttänyt tämmöistä, että vasara ja alasin juttu, että tavallaan toinen on vasara, toinen on alasin, ja siihen väliin sitten on se taho, jota koitetaan muokata tiettyyn malliin. Sä puhut tässä kirjassa, älä käydä tämmöistä mielenkiintoista termiä kuin pandan halaaminen. Sillä viitataan vissiin vähän, että nämä Yhdysvaltojen korkeat miljardöörit ja muut, niin että miten ne niin kuin kiinalaisia tukee ja sun muuta. Joo, ja sitten se oikeastaan vielä sitäkin tarkoittaa se, että poliittinen eliitti, joka tekee ratkaisuja, niin kuvittelee, että tämmöisellä pehmeydellä Kiina voitetaan niin kuin tämmöisen länsimaisen ajattelun, ikään kuin just tämmöisen länsimaisen liberaalisen määrittelemän globaalin järjestelmän puolella, ja se on sitä halaamista, että sä sen hyvän tahtoisen eleitä tarjoat ja näin, niin se on sitä pandan halaamista, ja kuitenkin meidän täytyy muistaa, että panda, siis karhuna, niin sehän on hirveä peto. Eli se ei ole sellainen suloinen nallekarhu, vaan se on peto, vaikka se on vähän ehkä kömpelö ja semmoinen näyttää semmoiselta suloiselta, kun se köllöttelee ja ihmettelee joku bambu kädessä, mutta siis se on petoeläin kuitenkin. Ja sama tässä, että Kiinalla on se ydin ja se kuori, ja mitä enemmän aikaa menee, niin sitä vähemmän enää Kiinakaan näyttää semmoiselta sulosen pehmeältä. Joo. Eli tämä Mao, joka oli tämä entinen Kiinan johtaja, joka on jo edesmennyt, mutta Maohan on niin kuin sanonut, ihan myöntänyt, että hän haluaisi niin kuin hallita maailmaa. Ja tämä on suoraan sitä, että tässä sun kirjassa sä kerrot, että Mao on sanoneen näin, että tulevaisuudessa me perustamme maapallon valvontakomitean ja luomme yhdenmukaisen suunnitelman koko maapalloa varten. Joo. Niin tässähän siis, ja se on tärkeää ymmärtää, että tämä Kiinan nykyinen presidentti, niin hänhän ihailee ihan niin kuin pukeutumista myöten Mao. Joo, hän hyvin haluaa elvyttää nämä Maon perinteet, ja täytyy muistaa, että kun puhutaan Kiinan presidentistä, joo, hän on se, mutta hän on siis kommunistipuolueen johtaja ja Kiinan asevoimien komentaja. Ja sitten kolmannella sijalla sitten vasta niin kuin Kiinan presidentti. Ja monet länsimaiset ihmiset ajattelee, että Kiina on niin kuin joku tämmöinen tasavalta niin kuin meillä, että siinä on presidentti, mutta se on totalitaarisesti hallittu maa. Ja siellä on todella esikuvana tämä Mao, joka on 1900-luvun näistä hirviöistä kaikkein hirvittävin. Mitä tulee nyt, jos mittarina käy, että montako ihmistä on teurastettu tämmöisen poliittisen ideologian teoreettisista lähtökohdista, niin Maon Kiina on siinä ykkösenä valitettavasti. Puhutaan kymmenistä miljoonista, siis mennään kymmenkertaisesti ohi Hitlerin, mennään ohi Stalininkin. Siis Mao on se, joka on tuhonnut kiinalaista elämää aivan hirvittävästi. Mutta hän todella siis 50-luvun lopulla ja 60-luvun alussa jo heitti tämän, että Kiina pitää nostaa tämmöiseksi maailman hallitsijaksi, ja hän tosiaan käytti tämmöistä komitea-termiä, ja että suunnitelma todella tehdään, niin oliko hän sitten salaliittoilija, en tiedä, mutta näin Mao katsoi. Silloin todettiin, että no tämä on tämmöistä aika nousukasmaista, että millä lihaksilla Kiina. No sillä ei ollutkaan silloin lihaksia, mutta tämä maratonstrategia on lähtenyt siitä, että niitä kasvatetaan niitä lihaksia pikkuhiljaa. Nyt alkaa Kiina olla sitten siinä mallissa, kuten esimerkiksi puhun jonkun verran tuosta 5G-teknologiasta ja Huaweista ja näistä, niin tämä on aivan konkreettinen, siis Kiinahan hallinnoi näitä markkinoita ja on erittäin kova peluri näissä asioissa. Ja on täysin kuviteltavissa sellainen tilanne, että Kiina ottaa siis elektroniikan kehityksessä, tämmöisessä kommunikaatioteknologiassa sen johtavan roolin. Amerikka jää niin kuin lehdelle soittelemaan, ja jos ja kun näin tapahtuu, niin Kiina pystyy sitten esimerkiksi Huaweiin laitteiden ja muiden kautta sitten valtavat informaatiomäärät keräämään, hallinnoimaan, kontrolloimaan, niin kuin kaikkea tämmöistä tekemään. Ja silloin joka tapauksessa sitten keskitetysti Pekingiin menee tämä tieto. Eli joka tapauksessa tämmöinen keskitetty hallinto ja tämän tyyppinen, niin se on täysin mahdollista kuvitella jo nyt pelkästään kiinalaisin voimin. Saatikka sitten, jos tähän kompukseen saadaan vielä läntiset teknologiajätit
tai läntiset ja läntiset, siis eivät hän oikeastaan omasta mielestä ole edes läntisiä, mutta yhtä kaikki käytetään tätä termiä, niin jos ne on vielä kompuksessa keskenään, niin tässähän meillä alkaa olla sitten ihan oikeasti niitä nappuloita, jonka varaan tämän tyyppinen maailmanhallituksen kaltainen voitaisiin niin kuin rakentaa ja käytännössä toteuttaa. Et ei tämä sen niin kuin fantastisempaa ole. Ja tämä ei ole mitään salaliittoteoreetikoilua, koska nimenomaan maa on itse myöntänyt tämän tavoitteekseen. Ja sitten tämmöiset historian teokset paljastaa, että tämä on ollut aina niin kuin kiinalaisten oma tavoite, tämmöinen niin kuin globaalismi ja maailmanhallinta. Joo. No niin, mennäänpä nyt sitten tähän koronavirukseen. Että virallisen näkemyksen mukaan tämä koronaviruksen alkuperä on, että se tuommoisesta Wuhanin merieläinruokatorilta on niin kuin siirtynyt eläinten välityksellä ihmiseen. Ja sitten jos tämän kyseenalaistin vielä vähän aikaa sittenkin, niin sut leimattiin heti salaliittoteoreetikoksi. Tämä on se valtamedian näkemys, jota niin kuin valtamedia on rummuttanut. Mutta niin tämä näkemyshän perustuu siihen, mitä Kiina on itse antanut sieltä niin kuin ilmi, koska eihän sinne ole länsimaiset tutkijat sun muu päässeet tutkimaan noita asioita. Eli siis itse asiassa tämä koko valtamedian rummuttama näkemys on yhtä luotettava näkemys kuin Kiinan kommunistinen hallinto. No käytännössä näin. Ja WHO on toistanut sitä, koska WHO on taas riippuvainen Kiinasta käytännössä ollut. Niin näin se on. Siis se on tämmöinen poliittisesti korrekti näkemys. Ja kuitenkin sitten niin ensimmäiset kiinalaiset tämmöiset ihan tutkimukset, raportit osoitti silloin, että näistä ensimmäistä potilaista, joita siellä ruvettiin tutkimaan, niin huomattava osa ei ollut missään tekemisistä ruokaeläintorin kanssa, että se on jostain muualta lähtenyt. Ja se tiedetään, että Wuhanissa, niin siellä on tämä tämmöinen virologinen laboratorio. Me tiedämme, että siellä on tätä GOF-tutkimusta tehty, gain of function-tutkimusta, joka sekään ei ole mikään salaperäinen asia, siis virus. Mutaatiotutkimus, jossa lääketieteen tarpeisiin tutkitaan tappavia viruksia ja jopa tehdään niistä entistä tappavampia, jotta voitaisiin katsoa, miten ne reagoi. Ja taas sillä motiivilla voidaan ehkä ennakoida, milloin lähtee mikäkin epidemia liikkeelle, että voidaan sitten siihen puuttua. Lännessä, Yhdysvalloissa on tätä tehty Obaman aikana täysin siis julkista ja tämmöistä ihan, jos vaan katselee vähän noita lähteä, mulla on tuossa niitä lähteitä ja viittauksia tähän GOF-tutkimukseen, joka on virologisen tutkimuksen tämmöistä keskeistä sarkaa. Wuhanin laboratorio on ollut tässä mukana. Kiina on 2000-luvulla noussut tämän tutkimuksen kärkeen. Se on ollut ranskalaisten virologien kanssa yhteistyössä. Isolla rahalla rakennettu hyvät laboratoriot. Ongelma on vaan se, mulla on viitteitä siitäkin, että monet läntiset tutkijat on jo pitkin matkaa ollut huolissaan siitä esimerkiksi, että kun Kiinalla ei ole tämmöistä virologisen tutkimuksen vanhaa perinnettä juuri ollenkaan, niin se on aika niin sanottu niin kuin vihreää, eli ollaan kokemattomia tässä näin. Niin vaikka sulla on laboratoriot, jotka sinänsä kykenisivät nelostason, sitä vaarallisimman tason viruksia tutkimaan niin kuin asiallisesti näin, niin onko siellä kaikkia näitä turvasysteemeitä, onko ne pantu toimeen, onko toimittu ohjeiden mukaan? On pitkän aikaa varoitettu, että tämmöinen viruksen niin kuin tahaton karkuun pääsy laboratoriosta, jossa näitä tutkitaan, lepakkoviruksia ja muita, niin se on mahdollista. Ja mä esitän tuossa sen skenaarion ja perustelen sitä, että näyttää todennäköisimmältä, että tässä nimenomaan on käynyt niin, että sieltä on virologian laboratoriosta lähtenyt liikkeelle tämä koronavirus ja sitä kautta on pandemia tullut. Ja sitten ongelma on se, että kiinalaiset sen hyvin varhaisessa vaiheessa varmasti tiesivät, että on näin, mutta Kiina menetteli siis vielä tammikuussa 2020kin niin, että Kiina eristettiin kyllä, että siis sieltä maakunnasta ei pääse muualle Kiinaan. Ja Wuhan eristettiin, mutta sieltä pääsi kyllä muualle maailmaan liikkumaan. Ja tämä on yksi syy, minkä takia tämä levisi pandemiaksi. Ja tässä on tietysti nyt sit vastuu Kiinan kommunistipuolueella, että miksi näin meneteltiin. Oma kysymyksensä on sitten se, että tämä on hyvin outo virus edelleenkin, vaikka kaikki vannoo tämän tulkinnan nimiin, että se on tullut eläimistä ja jos se on jotenkin muuttunutkin, se on luontaisesti mutatoitunut. Mutta meillä on tutkimuksia, mä viittaan niihin ja nyt jälkeenpäinkin on tullut erilaisia vinkkejä siitä, että se on kovin erikoisen rakenteinen. Joo. Tämä koronavirus. Ainakin sen me tiedämme, että se käyttäytyy hyvin oudosti. Siis se, että se kestää kauan, se voi iskeä sun elimistössä mihin vaan. Se ei lainkaan pelkästään pysy jossakin hengityselimissä. Se hyvin erikoisia oireita luo. Se, että tuottaako se sulle niin kun sitten, immuniteettia vai ei, se käyttäytyy erikoisesti siinäkin suhteessa. Ne, jotka ovat parantuneet, niin ovatko he parantuneet oikeastaan? Onko se lähtenytkään heistä? Tämä on hyvin outoa. Sitten tähän nähden esimerkiksi rokotteenkin kehittäminen ilman mitään niin kuin sivupyrkimyksiäkin, niin sekin on hankalaa, koska ei oikein tiedä, mikä tämä on tämä virus. Ja nämä
sitten jossain määrin antaa aihetta semmoiseen, plus se, että se mitä sitä on myöskin tutkittu ja tuotu esiin, että siinä on semmoisia elementtejä siinä viruksessa siis geneettisesti, joiden läsnäolo siinä on vaikea selittää puhtaasti luonnollisesti. Eli on myös täysin mahdollista se, että tässä on tietynlaista GOF-virusmutaatiotutkimusta tehty, että tämä on jonkinlainen tulos jonkinlaista tällaisista. Ja vaikka tämä sanotaan, niin siltikään ei ole vielä sanottu sitten sitä, että tämä olisi suoraan kehitetty johonkin biologisen sodankäynnin tarpeeseen. Sekin mahdollisuus on olemassa johtuen siitä, että Kiinalla on vahva biologisten aseiden tutkimusohjelma, mutta koska Kiina virallisesti ei sano, että sillä on varsinkaan hyökkäyksellistä tällaista, koska viralliset sopimukset suhtautuu aika kriittisesti näihin biologisiin aseisiin, niin Kiina on maastouttanut tämän biologisten aseiden kehittelynsä tämmöisen niin kuin siviilitutkimuksen lomaan. Ja tämä Wuhanin laboratorio on joka tapauksessa yksi osa Kiinan biologisten aseiden kehittelyohjelmaa myöskin. Onko tämä nyt sieltä lähtenyt virus, joka on sitten lähtenyt sillä tai tällä tavalla, niin onko se osa tätä tutkimusta? Mä en tiedä. Kukaan ei suoraan tiedä sitä. Se, mikä tiedetään varmasti, on se, että kun tämä epidemia lähti liikkeelle Wuhanissa, niin Kiinan ykkösihminen, siis naiskenraalimajuri, Kiinan asevoimien ykkösnainen, ykköskenraali, mitä tulee kemiallisiin aseihin näihin tutkimuksiin, niin hän otti komennon Wuhanissa näissä Kiinan sisäisissä torjuntatoimissa. Eli ilmeisesti asevoimien alaan tämä joka tapauksessa nyt kuuluu, joko sen takia, että Wuhanin laboratorio on joka tapauksessa kuitenkin asevoimienkin niin kuin piirissä, tai sitten sen takia, että tällä on jotakin tekemistä juuri sen spesiaalialan kanssa, joka tällä kenraalilla on niin kuin parhaiten siellä Hanskassa. Mene ja tiedä, mutta on erikoista, että nämä kysymyksen asettelut, jotka on täysin asiallisia, ottaen huomioon, me ollaan suurvallasta puhumassa tässä, jolla on suurvaltojen elkeet muun muassa myöskin, mitä tulee biologisten aseiden kehittelyyn, niin miksi ihmeessä ei saa kysyä, että mikä tämä nyt sitten on? Joo, siis sä tässä sun kirjassa tuot esille tämmöisen, kun ranskalainen HIV-viruksen löytämisestä aikanaan Nobel-palkittu virologi Luc Montagnier katsoo, että nyt pandemian aiheuttaneesta koronaviruksesta löytyy laboratoriossa lisättyä HIV-viruksesta ja malaria-loisesta peräisin olevaa geneettistä materiaalia. Montagnier esittää, että tällainen virusmanipulaatio olisi tehty pyrittäessä kehittämään rokotetta HIVia vastaan. Joo. Eli tämä Montagnier periaatteessa sanoo tässä näin, että tällainen on tehty jo, joka löytyy tästä koronasta. Me ollaan tehty tämmöinen, kun me ollaan yritetty HIViä vastaan löytää rokotetta. Niin, että ei tämä ole mikään uusi juttu. Mikä sä tuot esille tuossa on tässä sun kirjassa, että jo vuonna 2015 saatiin niin amerikkalais-kiinalaisella yhteistyöllä syntymään hybridivirus. Että niin kuin tässä hybridiviruksessa yhdistyvät lepakko, koronavirus ja SARS, niin kuin tällainen äkillisen vakavan hengitystieoireyhtymän aiheuttaja. Joo. Ja tämän hybridin osoitettiin kykenevän infektoitumaan ihmisen soluja, etenkin keuhkosoluja. Ja sitten vielä, mikä on tosi mielenkiintoista, on se, että Obaman USA:n niin National Institutes of Health, jonka johtaja on Anthony Fauci, niin, ja tämä Anthony Fauci on näissä Trumpin Valkoisen talon koronavirustiedotustilaisuuksissa, jota ne piti päivittää vielä muutamia viikkoja sitten. Niin Fauci monesti oli esiintymässä puhumassa asiantuntijana sillä, kun se on se pääasiantuntija Yhdysvalloista. Tämä Obaman hallinto ja tämä Faucin organisaatio antoi miljoonia dollareita rahaa Wuhanin lepakkovirustutkimukseen samaan aikaan, kun Amerikassa kyseiset tutkimukset jäädytettiin. Niin. Tämä on tosi mielenkiintoista, että Amerikassa jäädytetään, että ei tutkita enää tätä virusta, ikään kuin siitä ei haluttaisi antaa enemmän tietoa niin kuin yhdysvaltalaisille. Ja sitten salassa tuolla Wuhanissa jatketaan tutkimuksia siellä ja tehdään sitä. Joo, koska kiinalaisille se sopii, heillä ei ollut mitään rajoitteita. Ja Amerikassahan tämä tuli polemikin kohteeksi sen takia, koska siellä tapahtui tämmöistä huolimattomuutta. Siellä jostakin löytyi labran jostakin huoltohuoneesta niin jotain purkkeja, joissa oli näitä semmoisia viruksia ja bakteereita, jotka nyt sattumoisin liittyvät biologisiin aseisiin. Siellä löytyi muitakin, mutta siis oli huolimattomuutta ja tietysti kun Amerikka on kuitenkin avoimempi kuin Kiina, niin se tuli julkisuuteen ja sitten heräsi polemikki, että miten, mikä tämä tutkimus on ylipäänsä, onko syytä tämmöistä gain of function tutkimusta harjoittaa, mikä hyöty siitä on. Oli joukko virologeja, jotka sanoivat, että tämä ei ole eettistä, eikä tämä itse asiassa ole edes hyödyllistä tämmöinen tutkimus. No sitten Obama joutui niin kuin sitä rahoitusta katkaisemaan siellä, mutta Kiinassa ei ollut tätä tarvetta, se on jatkunut siellä sitten. Ja se on todella jännää, että nyt sitten nämä amerikkalaiset tahot ovat oikeastaan niin kuin itse olleet siinä nyt niin kuin mukana, jotka nyt sitten siellä kovasti ovat näissä torjuntatoimissa. Ja myöskin heillä on sitten tiettyjä linkkejä yhdessä kiinalaisten kanssa näihin erilaisiin lääkekehittelyyn ja muihin, jotka
tietysti luo sitä taloudellista intressiä, mutta tietysti tässä on aina sanottava, että no näinhän se on tietysti lääkebisneksessä aina, mutta yhtä kaikki, niin se on jännä, että tämä Anthony Faucikin nyt sitten, niin hän ainakin tietää, mistä hän puhuu, että hänellä on taustaa näissä. Tämä on siinä suhteessa tosi mielenkiintoinen nyt, että kun tämä Obama-hallinto, Fauci ja nämä rahoitti tuota Kiinaa, ja sitten me tiedetään, että tätä Faucia on myös niin kuin Gates rahoittanut, ne kaikki niin kuin linkittyy tuolloin, ja sitten mikä niiden kaikkien näiden yhteinen suuri päämäärä? Väestön vähennys. Ja vaikka niin. Sä esität tässä sun kirjassa sen, että se todennäköisesti niin kuin jotenkin pääsi sieltä laboratoriosta niin kuin vahingon kautta karkuun, mutta mun mielestä yksi semmoinen vaihtoehto, ei tietenkään me ei voida tietää sitä, mutta yksi semmoinen varteutettava vaihtoehto on mun mielestä myös se, että se olisi voitu jopa päästä tarkoituksella sen vuoksi, että se voisi palvella isossa kuvassa näiden globaalisti, jota nämä kaikki henkilöt, jotka linkittyy tässä yhteen, heidän tavoitteita sillä, että saataisiin, ja nimenomaan, jos otetaan vielä sitten semmoinen näkökulma huomioon, että ensinnäkin se on nähty, että tämä virus on niin kuin vanhemmille ihmisille hyvin vaarallinen. Joo. Se tappaa vanhempaa väestöä, joka on konservatiivista väestöä. Globaalisteille mun mielestä sopii paremmin, että mitä nuorempi väestö, koska se on liberaalimpaa väestöä ja niitä on helpompi hallita sitten. Konservatiivisilla on vielä tämmöiset kristilliset arvot, niin mitä enemmän konservatiivia kuolee, niin sitä enemmän saadaan nuorempaa kansaa ja äänestää sitten demokraatteja sun muita. Ja sitten toinen tapaus, että jos me saadaan luotua se uhkakuva, mistä oli tuossa alussa puheen, mitä on koetettu niin tämä ilmastohysterian kautta luo, sitten nyt on tuotu tämä koronaviruksen kautta ja sitten Gordon Brown huutaa yhtä maailman hallitusta niin apuun siihen. Joo. Niin, mutta sitten vielä se, että nyt kun tämä Gates haluaa, että kaikki pitää rokottaa. Nyt kohta tulee maailmanlaajuinen rokote tähän koronaan, mutta niin kuin tämä Luc Montagnier, mitä mä äsken lansin, hän sanoo, että hän ei niin kuin hyväksy yhtäkään rokotetta, koska ne sisältää alumiinia ja se voi olla jopa immuunijärjestelmää heikentävää sillä, että se näistä rokotteista voikin tulla sulle vaarallisempi, että vaikka nämä esiintyy hyväntekijäväisyyden nimissä, niin kuin nämä Gates, joka ajaa tätä rokotetta, mutta itse asiassa se saattaakin varsinkin vanhoilla ihmisillä heikentää immuunijärjestelmää, niin jopa voi olla semmoinenkin mahdollisuus, että tämä rokote on se, jolla saadaan niin kuin surmattua ja vähennettyä kaikista eniten ihmisiä sitten isossa kuvassa maailmassa pitkällä aikavälillä, ja silloin se palvelisi niin kuin kaikista parhaiten globaalistien tavoitteita, ja vielä silloin, että kun se saadaan tämän kontrollijärjestelmän kautta pakolliseksi kaikille, niin silloin se saadaan niin kuin ympäri maapalloa ja silloin se, niin kuin olisi, se sopisi niin johdonmukaisesti tähän, mitä aluksi tutkittiin, niin, että globaalisten tavoitteita ja päämääriä, niin se sopisi siihen täydellisesti. Joo, se on tämmöinen yksi skenaario ja on mahdotonta sanoa niinkin, että ei missään tapauksessa näin. Siinä on tietysti monia käytännön ongelmia, jos tietysti virus päästään liikkeelle globaalisti, niin siinä on sitten, että kun sitä ei kukaan kontrolloi, niin saattaa olla sitten, että päästäjätkin joutuu vähän liemeen, siinä on aina riskejä näissä tietysti, ja se, että se suunnitelmallisuus, mutta yhtä kaikki, se on ainakin totta, että esimerkiksi tämä rokotekehittely joka tapauksessa, niin koska tässä on siis aika paljon tuntemattomia tekijöitä, niin kyllä siis kun rokotetta joka tapauksessa kehitellään, niin pitäisi hyvin tarkkaan selvittää, mikä vaikuttaa mihinkin, ja nyt jos pitää nopeasti saada, niin riski kyllä kasvaa siihen, että sillä on joka tapauksessa jotain vaikutuksia, mitä ei pitäisi olla, ja se, että miten niitä voidaan kohdistaa tiettyihin ikäryhmiin, niin siinä on tietysti omat hankaluutensa, mutta tässä on siis sanotaan nyt kiusallisesti nyt tämmöisiä. Ja tuota Kiina salaa sen 3 kuukautta melkein tuon jutun. Joo, se antoi suojas itteensä ja antoi sitten sen levitä ympäri maapalloa. Sekin mun mielestä viittaa vähän niin kuin tämmöisen tarkoitushakuisuuteen. No tämä on sitten, se voidaan sanoa, että Kiinan kommunistipuolue tasan tarkkaan tiesi, mikä riski sisältyy siihen, kun Hubein maakuntaa ei eroteta muusta maailmasta, niin kyllä se tiedettiin, koska joka tapauksessa tiesi, että kuinka tärkeää on erottaa Hubei muusta Kiinasta. Siitähän ei voi olla niin kuin olleet tietämättömiä. Ja silloin siihen tämmöinen tietty tarkoituksellisuus kyllä väistämättä ainakin semmoinen, että tapahtuu mitä tapahtuu, niin antaa tapahtua. Siis tämmöinen passiivinen, jos se muuta. Ja eikö tämä Fauci justiinsa ole, hänkin on myöntänyt niin kuin julkisuudessa, että nyt Trumpin kaudella tulee tapahtumaan tämmöinen niin kuin pandemia, mikä nyt on. Niin, tämä on nyt sitten, tässä tulee tämäkin. Mistä se voi tietää? Niin, nämä on näitä. Niin. Ja näinhän se on ollut tietysti nyt, kun Trump on presidenttinä, ja tietysti nämä globalistiset vaikuttajat eivät oikeastaan koskaan hyväksyneet sitä, koska hänestä ei ole alkaankaan pitänyt tulla presidenttiä tietysti. Niin sitten kaikki konstit on
näköjään sallittuja sit siinä, että miten tuota Trumpinkin hallintoa sit yritetään vahingoittaa, että erikoiseen aikaan sit siltäkin osin tämä tuli kyllä. Mutta sun näkökulma on niinku siis se, että todennäköisesti sitä on manipuloitu kiinalaisessa laboratoriossa, mutta se on sitten päässyt sieltä niin vahingossa karkuun. No näin mä näkisin, että joka tapauksessa se on päässyt vahingossa karkuun. Siellä on tehty tutkimusta ja on hyvin nyt perusteltua ajatella, että tässä olisi myös jotakin tämmöistä GOF-manipulointia tässä kyseisessäkin viruksessa. Se on erittäin vahva mahdollisuus. Ja kaikki, sä hyvin perustelet tällä kirjassa, siis kaikki sun dokumentaatio, mikään ei perustu mihinkään niin tämmöiseen, vaan kaikki perustuu niin tämmöiseen julkiseen aineistoon ja siis tämmöiseen valtavirtaiseen aineistoon. No pitkälti näin siis joo, ja julkinen ja valtavirtaisuus, että missä tätä keskustelua on käyty. Ja nyt varsinkin vielä sit se, mikä kirjan oli jo käsikirjoitus valmis, niin tuli tämä, miten Yhdysvaltain ja näiden Five Eyes-valtioiden, eli Britannia, Kanada, Uusi-Seelanti, Yhdysvallat, Australia, niin miten nämä tiedustelupalvelut ovat erikseen nyt oikein pohtineet tätä karkuunpääsyteoriaa, ja siihen liittyen myöskin sitten sitä, mistä tämä todella koostuu, että se on ainakin vahvistunut se ajatus siitä, että se on täysin järkiperäisen asiallisissa puitteissa se vaihtoehto, että se on karannut, ja sitten vielä sekin, että siinä voi olla jotakin tämmöistä ei-luonnollista. Joo. Ja tuossa nyt tulikin jo esille, että miten se palvelisi, niin kuin, miten mä näen, että se voisi teoreettisesti palvella niin kuin, tätä niin kuin, globaalistien tavoitteita, mutta sitten sä tuot myös täällä esille, että se palvelee sillä tavalla tätä globaalistien yhden maailmanjärjestyksen tavoitteita, että tulisi tuo kontrolliyhteiskunta. Ja siitä on jo esimerkkejä, miten niin kuin, esimerkiksi Hongkongissa on elektroniset rannekkeet ja Italiassa sakkoja sun muita, että tollain niin kuin, ihmisten vapaus viedään. Joo. Ja sitten ja tämähän voi olla niin kuin, tämmöinen tietynlainen vähän niin kuin valmistautumisharjoitus tämmöiselle niin kuin uudelle maailmanjärjestykselle. Ja sitten kun mennään vielä tähän niin kuin kristillisestä näkökulmasta tähän pedonmerkkiaikaan, niin kuin säkin tuot tässä kirjassa esille, että säkin näet niin, että vielä on tulossa tulevaisuudessa tämmöinen niin kuin, että tulee se viimeinen antikristus ja hänen pedonmerkkijärjestelmänsä. Että joo, se on vielä niin, tulossa. Joo. Mutta se ei tipu niinku tyhjästä taivaalta, niin vaan sitä pitää valmistella. Joo. Ja sillä, että ihmiset saa totutettua tuommoisen kontrollipakkojärjestelmän. Että mä näen sillä, että se pikkuhiljaa rakennetaan se järjestelmä ja tämä voi olla yhdenlainen tämmöinen niinku harjoitus sitä varten. Niin, aivan. Ja sitten todella se, että tässä on niinku kaksi tasoa, että meillä on toisaalta jatkuvasti se antikristillisyys läsnä, että sulla on tämmöisiä totalitaarisia pakkokontrollisysteemejä, niiden luonnehan on antikristillinen ja ikään kuin jumalaton ja myöskin niin kuin huono ja torjuttava. Oli siinä sitten pedomerkkiä tai ei, tai oli sitten se henkilön antikristus tulossa tai ei, niin nämä on joka tapauksessa niin kuin vaarallisia, eikä tule antautua tämmöisen pakkosysteemin valtaan, eikä, niin kuin mä otan kantaa tuolla, että mikä tahansa joku mikrosiru teknisesti tai muuten, tai liittyy pedomerkkiin tai ei liity, niin että sä niin kuin ikään kuin ruumiisi semmoisen valtaan tai kontrolloitavaksi, niin nämä on joka tapauksessa ongelmallisia. Eli joo, mulla on siellä ikään kuin tämmöinenkin heitto, että älä anna itseäsi tämmöiseen kontrolliin, oli sitten mikä hyvänsä tilanne. Ja tietysti se pätee sittenkin, kun sitten on pedomerkki käsillä. Mä tuossa summaan näitä asioita niin kuin sen klassisen kristillisyyden perusymmärryksen valossa. Me tiedetään, että tässä on erilaisia skenaarioita ja raamatullinenkin kristikunta, niin siellä on erilaisia vaihtoehtoja. Se on ihan julkista, eikä siinäkään ole mitään hämärää. Ja jokainen varmaan vakavasti haluaa Raamatun ottaa ja sen äärellä on jotakin mieltä ja hyvä on, näin sen tulee olla. Mä esitän tuossa sellaisen tietynlaisen valtavirtaisen käsityksen, miten se on niin kun isossa kuvassa nähty tämä kuvio ja siihen tosiaan liittyy tämmöinen ajatus niin kun futurologisesta tai siis futurissa meihin nähden tulevaisuudessa olevasta antikristuksesta, joka tämmöisen pedomerkkisysteemin tuottaa. Mä tuossa painotan sitä, että sen luonne on sitten nimenomaan tämmöinen niin kuin uskonnollinen ja hengellinen, mikä hyvänsä se on niin kuin fyysisellä tasolla se merkki, niin siihen liittyy, että sä tieten tahtoen sitoudut antikristuksen ohjelmaan. Se on vähän niin kuin sakramentti. Joo. Että on sitten mikä tahansa käsitys, vaikkapa nyt kasteesta, sen luonteesta ja paljonko vettä siihen tarvitaan, niin pointti on tämä, että sä sitoudut siinä Kristukseen ja sä julkisesti osoitat sen ja sä niin kuin vapaasti sitoudut ja näin ja otat vastaan sen, mitä se pitää sisällään ja uskossa omistat, kaikki tämä tämmöinen, niin pedomerkki on niin kuin Raamatussa esitetty tämän kaltaisena, eli se, sä otat sen antikristuksen ohjelman, sä hyväksyt sen, ja sitten siinä ollaan jo sit niissä merkeissä, että ollaan sitten jo niin kuin pyhän hengen pilkan tuntumissa ja tämmöisissä, se on erittäin vakava ja turmiollista. Se ei välttämättä ole joku fyysinen merkki, siihen saattaa liittyä sellainen yhtä hyvin. Tämä jää niin kuin auki, mutta ajatus siitä, että
ylipäänsä tämmöinen pakkokontrolli ja että sinut sidotetaan tiettyyn ideologiaan, joka on siis jo niin kuin semmoinen, voisiko sanoa, mahdollinen uhka ennenkin, kun ollaan ihan siinä ajassakaan sit täsmälleen, niin siksi pitää olla niin kuin selkeä kuvio siinä, että näitä tulee niin kuin paheksua ja vastustaa tämän tyyppisiä yhteiskunnallisia ratkaisuja, joissa jo sitten, on se sitten sitä tai esiharjoittelua tai jotakin valmistelua, niin ajetaan tämmöistä systeemiä. Ja siksi niin kauan todellinen niin kuin vapaus voi säilyä, niin se on myöskin tietynlainen tämmöinen puskuri sitten niin kuin sitäkin vastaan, tämmöistä niin kuin antikristillisyyttä vastaan. Joo. Se on lähinnä se iso kuva. Joo. Ja nimenomaan esimerkiksi Esko Valtaaja, tämä suomalainen tähtitieteen professori, niin hän on sanonut tämmöisessä yleensä melko tuoreessakin artikkelissa, kun suomalaisten mielestä kaikkien tulisi ottaa koronarokotteet, niin Valtaaja on sanonut, että yksilönvapaus ei voi mennä yleisen turvallisuuden edelle. Eli tämmöinen pakkojärjestelmä, jossa yksilönvapaudet poletaan maahan, perustellaan yleisen turvallisuuden hyvän teki, niin me tehdään hyvää teille kaikille. Joo. Sen nimissä. Niin, ja mä näen, että just tämmöisiä niin aatteita käytetään tämän pedonmerkkijärjestelmän niin luomisen niin auttamiseksi, että sitä perustellaan yleisellä turvallisuudella. Niin Raamatun mukaan se on kuitenkin semmoinen se merkki, että jos et sä ota sitä, niin sä et voi ostaa eikä myydä mitään, että tietyllä tavalla sua kontrolloidaan sen niin, kautta. Siinä on siis tämä. Sun pitää sitoutua sillä lailla. Joo, ja sä menetät yhteiskuntakelpoisuutesi niin. Ikään kuin, ja sua ja ei noterata. Ja toki pitää palvoa sitten niin petoon. No sitten sekin niin. Kyllä joo. Mutta yleisesti niin tämä talous tavalla tai toisella liittyy siihen, että sitähän me näemme nyt jo siis ylipäänsä, että sua kiristetään rahallisesti. Jos sulla on taloudellisia linkkejä johonkin, niin sua voidaan kiristää niiden kautta ja ikään kuin sinusta tehdä semmoinen, että kukaan ei osta sun tuotetta, jos sulla on firma. Ja jos tiedetään, että sinä olet sellainen tai tämmöinen, niin sitten sua boikotoidaan. Siis sehän pelaa nyt jotain kuvio. Ja silloin tietysti vielä niin kuin vahvemmin. Mutta tämä on niin kuin se kokonaisuus tässä. Kannattaa sekin muistaa, että vaikkapa nyt Natsi-Saksassa, niin sielläkin oli tämä turvallisuusnäkökulma semmoinen, millä vanhurskautettiin näitä asioita, että on esimerkiksi turvallisempaa ja armollisempaa. Siellä oli tämä armoulottuvuuskin. Joo. Jos esimerkiksi vammaiset ja tämmöiset muut niin kuin enemmän tai vähemmän ali-ihmiset putsetaan pois täältä, koska sehän on vaan heillekin armollisempaa itselleen. Heillä olisi tuskaa sitten niin kuin olla täällä näin. Niin eikö tämä ole ihan sama meilläkin aborttipolitiikassa, että jos jollakin havaitaan Downin syndrooma jossakin lapsiositutkimuksessa näin, niin no se on armollista, että ei hänen tarvitse sitten sitä, että ikään kuin tässä nyt jo tehdään toimenpide. Niin samalla logiikalla, ja sitten tämä turvallisuus, niin suojellaan sitten porukkaa tämmöisillä toimenpiteillä, niin tämäkin voi olla aika paha argumentti, eli se ei mene myöskään ihan plankosti niin, että vedotaan vaan turvallisuuteen ja sitten pakkovalta. Vaan pitää olla turvallisuus, ihan asiallisesti pitää pohtia sitä, mutta myös pitää pohtia sitä, että mitä on olla ihminen. Ja siihen kuuluu myöskin tietty vapaus ja vastuu myöskin. Ja sä et ihmisenä voi koskaan oikeastaan heittäytyä sinun ihmisyytesi kärsimättä semmoisen tilanteeseen, että joku muu huolehtii sinusta totalitaarisesti. Siis jos sä olet täysissä hengen ja sielun voimissa oleva ihminen, jos sä olet avun tarpeessa oleva henkilö, mä en puhu nyt sellaisista, mutta siis jos sä olet niin kuin semmoinen, että sä vastaat itsestäsi, niin se on erittäin turmiollista heittäytyä semmoiseen, että vaikkapa turvallisuuden nimissä joku täysin vastaa sinusta, koska sun ihmisyytesi kärsii ja se on vaarallista. Ja pitää niin kuin semmoinen tasapaino löytää näissä asioissa, niin se on se, mikä johtaa sitten semmoiseen toimivaan lopputulokseen. Mutta on merkille pantavaa, että nyt taas kuullaan vähän semmoisia natsihenkisiä ajatustapoja tässä, että yleinen turvallisuus vaatii niin pakkovalta ja se on hyväksi meille kaikille. Se, mikä mä en muistanut ottaa esille tuossa, mutta mikä mun mielestä kannattaa varsinkin kristillisestä näkökulmasta ottaa esille ja mikä meidän kristittyjen kannattaisi yrittää huomioida, se, että esimerkiksi Pertti Jotuni, joka oli semmoinen suomalainen vapaamuurari, niin hänhän on sanonut, että vapaamuurarius on ennen kaikkea henkivalta. Hän on noin todennut. Ja sitten ilmestyskirjassa, kun puhutaan esimerkiksi luvussa 18 tästä niinkö suuresta Babyloniasta ja siitä, että miten hänen haurautensa on vihan viiniä, on kaikki nämä maan ruhtinat niinku juoneet. Joo, tai sillai, ne on siitä saastuttaneet ja sillä sitten. Ja sitten jakeessa 23 sillä, että nämä maa mahtavat, eli tämän niin kuin, senkin mä näen, että se ilmestyskirjan luku 18 kuvaa niin kuin tätä just tästä saatanallista henkivaltaa. Vähän niin kuin Jotunin sanoi, että se on henkivalta, se vapaamurros, tämmöistä saatanallista henkivaltaa, joka on antanut sitten vallansa näille maailman mahtaville niin sanotusti. Niin kuin paholainen sanoo Jeesukselle, että jos kumarat minua, niin minä annan sinulle kaiken tämän valtakunnan. Että siinä on se sama ulottuvuus vähän niin kuin, että se valta on annettu näille maan mahtaville ja sitten ne niin kuin
siinä luvussa jakeessa 23 sanoo, että ne niin kuin heidän noituutensa niin kuin vihan viinistä, tai heidän noituutensa kautta on niin kuin, muista tarkkaan sitä, mutta se Kreikassahan se noituussanakin on niin kuin farmakeia, niin, joka on tarkoittaa niin kuin lääkettä, lääkkeen joo. sekoittamista ja ehkä myrkkyä. Ja sitten jos nämä keitsit, että nämä on tämmöisiä niin kuin, näitä maan mahtavia, niin Raamattu tuossa sanoo, että he on niin kuin saanut saatanalta sen valtaansa, mikä heillä on. Ja sitten ne sekoittaa tuommoista myrkkyä ja lääkettä, jota ne sitten kaupittelee ihmisille maailmanlaajuisesti. Eli jos tämäkin on niin kuin hyvin johdonmukaisesti sen kanssa, mitä me ollaan tässä tutkittu ja katsottu, että näitä kannattaisi pohtia ja miettiä, että ei aina kannata ainakaan heti niin kuin torpata ja sanoa, että tuo on jotakin hihkulointia ja salaliittoteoria, teoreettikointia, koska mun mielestä tämä on niin kuin raamatullista näkökulmasta hyvin johdonmukaista. Ja sitten meidän pitää muistaa, että niin kuin, ei saatana anna, niin kuin, kristittynä meidän pitäisi ymmärtää, että saatana antaa vallan ja voiman niille, jotka häntä alistuu palvelemaan. Ja niin kuin Gates myöntää omilla sivuilla, että hän harrastaa mindfulnessia tai meditaatiota ja lukee niin kuin buddhalaisen munkkien kirjoja, ja sehän on niin kuin silloin periaatteessa suoraa yhteisöä riivaaja henki, josta se saa semmoista tietynlaista tietoa. Ja niin kuin maalliset ja ihmiset ei voi ymmärtää näitä näkökulmia, kun ne ei ymmärrä tätä henkivalta-asiaa, joka tällä taustalla. Mutta kristittyjen pitäisi nimenomaan ymmärtää tämä. Ja sitten se, mikä mua on niin kuin ällistyttänyt tässä, että monet kristityt, nyt kun tuli tämmöinen oikea tilanne, että pistettiin Suomikin ensimmäistä kertaa niin kuin poikkeustilaan sitten talvisodan jälkeen ja oikeasti tuli tiukka paikka, niin sitten kristityt sanoikin, että eikö meidän pitää uskoa yhtäkkiä näitä valtavirran medioita. Mm-hmm. Ne aluksi on ikinä sattunut arvostella niitä muissa yhteyksissä. Yhtäkkiä pidetään jotenkin valtavirrassa, ei, meidän pitää uskoa tätä, ja niin kuin kaikki niin kuin vastakkaiset näkemykset on heti niin kuin hihkulointi ja salaliitto hömpötystä. Niin siinä niin kuin tulee jotenkin esille se, että silloinhan se usko ei oikeasti niin kuin riipu siinä sanassa, jos heti mennään niin kuin niin sanotusti vastustajan leirin, kun tulee tosi paljon. Joo, kyllä, joo. Joo, tämä on hyvä, siis sinänsä hyvä pointti, että kyllä meidän täytyy muistaa siis, että kristillinen usko on aina lähtenyt siitä, että tässä on kuitenkin siis tämä hengellinen kamppailu on todellisuutta ja on langenneet henkivallat ja saatana ajaa pyrintöjään. Tosin me muistamme myöskin, että hän ei tee mitään, mitä Jumala ei salli, ja Jumalan kontrollissa tapahtuu niin kuin nämäkin kaikki tapaukset. Mutta sitten toisaalta myöskin Jumala, hän myöskin rankaisee, kurittaa, hän voi käyttää erilaisia epidemioita ja muita, ja hän vanhuskaasti johtaa tätä historiaa. Ja kyllä me sekin nähdään, että paljon tämmöistä kurituksen aiheuttakin on Jumalan näkökulmasta. Että ei sitäkään pidä niin kuin ihmetellä, että nämä on myöskin sen tyyppisiä tämmöiset. Ja ihmisten pitäisi ottaa vaari näistä, ja sit sitä pahemmaksi menee, jos ei oteta vaari, että mitä Jumala haluaa niin kuin tämmöisen tuomiomerkissäkin sanoa tässä näissä kaikissa. Ja tämä on hyvin monitahoinen tilanne, ja todella pitäisi niin kuin kokonaisvaltaisen hengellisesti kristityn osata ymmärtää. Ja tuossa mulla on parissa luvussa sitten vähän näitäkin ulottuvuuksia, että miten tämä on pahuuden ongelmaa, ja sitten tästä, että miten tämä historiassa tapahtuu, tämä Jumalan niin kuin asioiden johtaminen ja pelastushistorian eteneminen. Ja me ollaan niin kuin varmalla pohjalla tietysti, ja siltä osin me olemme niin kuin turvassa Kristuksessa, se kannattaa aina muistaa. Ja silti meidän täytyy järkevästi ja asiallisesti myös näitä ajallisia miettiä, eikä olla lapsellinen eikä tyhmä niissäkään, eikä sinä sinisilmäinen, vaan eikä ajautua ihan semmoisiin kaiken maailman opintuuliin ja niiden ohjattavaksi, ei myöskään maallisissa asioissa, vaan pitää olla järki ja tolkku päässä ja sen hengellinen ymmärrys päässä, että se on ilman muuta se, mitä nyt tarvitaan. Joo, ja siis kristittyjähän ei nimenomaan, meihän ei tarvitse pelätä niin kuin mitään tämmöisiä vaikeuksia eikä semmoisia, koska Jumala suojelee ja varrelee meitä ja on luvannut olla meidän kanssa. Ja niin kuin Jeesus painottaa monta kertaa, että älkää pelätkö, älkää olko pelkureita. Juuri näin. Vaan meidän pitää luottaa Jumalaan, eikä niin kuin tähän maalliseen järjestelmään sillä, että me, niin kuin se ulottuvuus just, että heti kun tulee tosi paikka, niin mennäänkin vastustamaan. Aivan, joo. Vaan meidän pitää pysyä Jumalassa ja luottaa Jumalan sanaa ja Jumalan lupauksia, ja silloin Jumala voimallisesti suojelee ja varjelee. Juuri näin. Ja on meidän kanssa. Aamen. Kyllä. No niin, kiitos haastattelusta, Juha. Kiitos.